Herra kenraali, hyvät kuulijat, niin täällä Tieteiden talolla kuin verkossa olen eversti Mauri Ettelämäki ja Suomen sotatieteellisen seuran varapuheenjohtaja. Toivotan teidät tervetulleiksi kaikille avoimeen seuran jo perinteiseen kevään Studia Militariaan ja tämän jälkeen sen jäsenistölle tarkoitettuun seuran kevätkokoukseen. Jo tässä vaiheessa kiitos kaikille Studia Militariaan lupautuneille sotatieteiden tutkijoille. Meillä on jälleen kerran luvassa erittäin mielenkiintoinen tapahtuma. Mutta ennen kuin menemme tämän Studia Militarian esityksiin, niin ilmoitusluontoinen asia. Suomen sotatieteellinen seura on julkaisutoiminnassaan valinnut seuraavat artikkelit palkittaviksi menneeltä kaudelta, eli niin tiede- ja asejulkaisussa niin Jan Joutsin ja Samu Raution artikkeli Droonitorjunnan aktiiviset keinot suomalaisessa toimintaympäristössä. Ja sitten niin Journal of Military Studies-sarjassa Ville Nokipin artikkeli Key Logistics Trends up to 2040 and their impact on host nation support logistics. Ja näille luovutetaan sitten palkintosekki erikseen puheenjohtajan toimesta. Siirrytään ensimmäiseen esitykseen. Eli niin Janne Mäkinen on koulutukseltaan yhteiskuntatieteiden maisteri ja hän on opiskellut lisäksi turvallisuus- ja strateginen analyysi maisteriohjelmassa Jyväskylässä. Tällä hetkellä Mäkinen työskentelee operaatiotaidon ja taktiikan alan väitöskirjatutkimuksen parissa Sotatieteiden tutkimussäätiön apurahan mahdollistamana. Janne, ole hyvä. Herra kenraali, hyvät kuulijat, niin täällä Tieteiden talolla kuin verkossa olen tosiaan Janne Mäkinen, väitöskirjatutkija, ja esittelen teille tänään tutkimustani logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvista hybridiuhkista. Kiitän mahdollisuudesta tulla esitelmöimään. Tämä väitöskirjaan liittyvä tutkimus perustuu narratiiviseen kirjallisuuskatsaukseen vuosien 2014-2026 välillä ilmestyneestä tutkimuskirjallisuudesta. Tarkastelen sitä, miten logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvat hybridiuhat esitetään aiemmassa tutkimuksessa rakenne-aineistolähtöisen sisällönanalyysin kautta luokittelun, joka tarttuu aiempien tutkimusten osoittamiin operatiivisiin funktioihin logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvien uhkien osalta. Tulokset osoittavat, että aiempi tutkimus on hajanaista ja korostaa pääasiassa kyberkeinoja meriliikenteen kontekstissa. Vähemmän huomiota on kohdistettu logistiikan infrastruktuurin muihin komponentteihin. Epätasapainoisesta tutkimuksesta on löydettävissä kuitenkin laajemmat selittävät kategoriat, jotka auttavat hahmottamaan, mitä keinoilla varsinaisesti tavoitellaan ja siten ymmärtämään paremmin uhkaympäristöä kokonaisuudessaan. Tässä nopeasti käydään läpi esityksen rakenne, eli esitän aluksi siinä hyvin tiiviisti tämän tutkimuksen asemoitumisen osana väitöskirjaani. Määrittelen keskeiset käsitteet, kuvaan lyhyesti tutkimuksen toteutusta, esitän yleiskuvauksen tuloksista ja sitten on se varsinainen tämän esityksen aihe, eli tämä tunnistettujen uhkien kategorisointi. Sen jälkeen vedän esityksen yhteen johtopäätöksissä ja vastaan lopuksi mielellään mahdollisiin kysymyksiin, jos niitä ilmenee. Ja todettakoon erikseen huomiona, että esitetyt näkemykset perustuvat esittäjän eli minun tutkimukseen, eivätkä välttämättä edusta puolustusvoimien tai maanpuolustuskorkeakoulun kantaa. Eli teen tosiaan väitöskirjaa tuonne operaatiotaidon ja taktiikan pääaineeseen sotataidon laitoksella. Ja tässä on hyvin tiiviisti tämä tutkimuksen kokonaisuus. Artikkelimuotoisen väitöskirjan pääkysymyksenä on se, että millaisia ovat pohjoisen operaatioalueen monikansallisessa ympäristössä logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvat hybridiuhkat ja mitä vaikutuksia näillä hybridiuhkilla on sotavoiman rakentamiseen. Ja tähän pääkysymykseen pyrin vastaamaan 4 artikkelin kautta, joista tänään käsitellään tuota ensimmäistä. Tässä on tämän päivän tutkimuksen 3 tutkimuskysymystä. Miten uhkaajan tavoitteen voi tunnistaa hybridiuhkista hahmottamalla toiminnan osana laajempaa kokonaisuutta,
kuinka nämä uhkat voidaan jäsentää systemaattisesti tavoitteen mukaisesti ja millaisia painotuksia ja puutteita esiintyy aiemmassa tutkimuksessa. Tutkimuksen kannalta hybridiuhka on se olennaisin käsite. Hybridiuhkat ja hybridiin liittyvät johdannaiskäsitteet ovat nousseet keskeisesti turvallisuustilannetta jäsentäviksi käsitteiksi Krimin valtauksen jälkeen, erityisesti 2022 Venäjän laajamittaisen hyökkäyksen jälkeen. Hybridiin liittyvien käsitteisiin kytkeytyy kuitenkin erittäin paljon epäselvyyttä ja monitulkintaisuutta. Alun perin kyseinen termi tarkoitti Hoffmanin jäsennyksessä niitä uhkia, joita Yhdysvallat voisi kohdata alivoimaista vastustajaa vastaan. Raitasalon mukaan hybridisodan käsitteistö vakiintui länsimaiseen keskusteluun Krimin valtauksen jälkeen 2014, ja käsite vastasi tarpeeseen ymmärtää Venäjän toimintaa. Suomessa viranomaiset käyttää laaja-alaisen vaikuttamisen käsitettä, mutta kansainvälisessä tutkimuskeskustelussa hybridiuhkia ja hybridisodan käsitteet ovat vakiintuneempia, ja tässä tutkimuksessa omaksun käyttöön hybridiosaamiskeskuksen määritelmän mukaisen hybridiuhkien käsitteen, joka on selkeämpi kuin vaikka hybridivaikuttaminen tai hybridisota. Käsitevalinta korostaa tämän katsauksen kokonaisvaltaista tavoitetta. Ja tässä määritelmässä hybridiuhka tarkoittaa vihamielistä toimintaa, jonka kautta pyritään vaikuttamaan toisen valtion päätöksentekoon hyödyntäen kohdeyhteiskunnan heikkouksia yhdistäen useita keinoja. Uutta on kohdeyhteiskunnan keskinäisriippuvainen ja digitalisoitunut luonne. Ja tässä määritelmässä se olennaisin ehto on, että yksittäinen uhka ei sinällään vielä muodosta hybridiuhkaa, vaan ne aina on niin kuin yhteen kietoutuneita, ja sitten nämä yrittää myöskin pysytellä 3 kynnyksen alapuolella, eli havaitsemisen, attribuution, eli syyksi lukemisen ja sodankäynnin kynnyksen. Sitten kriittinen infrastruktuuri ja logistiikan infrastruktuuri. Kriittinen infrastruktuuri tarkoittaa järjestelmiä, resursseja, tiloja, verkostoja ja palveluita, jotka ovat keskeisiä yhteiskunnan ja sen talouden toimivuudelle ja vakaudelle. Ja logistiikan infrastruktuuri on osa tätä kriittistä infrastruktuuria ja muodostaa alustan tai välineen yhteiskuntaa ylläpitävien virtojen hallinnalle. Ja näitä virtoja koordinoidaan integroidun järjestelmän kautta, jossa on ilma-, maa- ja meriulottuvuudet. Näihin liittyy edelleen aliulottuvuudet esimerkiksi mainitussa meriliikenteessä, satamat, reitit ja väylät ja niin edelleen. Ja tämä oma tutkimukseni keskittyy logistiikan infrastruktuurissa nimenomaan kappaletavaralogistiikkaan. Ja tämän rajauksen perusteena on se, että silloin tämän tarkastelun ulkopuolelle jää energiansiirtoinfrastruktuuri ja viestintäverkot sekä merenalaiset kaapelit. Sitten hyvin tiiviisti tuosta tutkimuksen toteutuksesta. Eli tutkimus on siis narratiivinen tai joskus käytetään myös kuvailevaa kirjallisuuskatsausta. Tavoitteena on siinä identifioida ja tiivistää sen aiemman tutkimuksen tulokset ja osoittaa niitä tutkimusaukkoja ja erityisesti ymmärtää sitä ilmiötä. Tämän tutkimuksen katsaus perustui hakuun 3 akateemisesta tietokannasta, Scopuksesta, ProQuest Military Databaseista, Taylor & Francis Strategic Defense and Security Studies Databaseista. Ja rajauksena oli ensinnäkin ne vuodet 2014 alkaen, eli 2014-2026, perustuen siihen edellä käsiteltyyn popularisoitumiseen ja käsitteen nykyiseen merkitykseen. Tutkimusten tuli olla englanninkielisiä ja muodolta hyväksyttiin vertaisarvioidut artikkelit, kirjat, kirjaluvut ja konferenssipaperit. Eli harmaa kirjallisuus jäi tämän katsauksen ulkopuolelle, koska se on lähtökohtaisesti niin vaikea arvioida sen laadun perusteella, ja toisaalta sitä ei myöskään tavoita sitten näistä yleisimmistä databaseista. Tämä haku tuotti 1103 tulosta, joista eri arviointikertomusten jälkeen varsinaisen tutkimukseen valikoitu 35 tutkimusta, eli kevään aikana on artikkelin parissa tullut vietettyä aikaa. Täydentävä haku tehtiin vielä hybridiosaamiskeskuksen database, josta samoilla kriteereillä täydensin sitten vielä sitä aineistoa 5 lisätutkimuksella, ja lopulta aineistossa oli 40 tutkimusta. Sitten muutama sana näistä tutkimuksen tai tulosten yleispiirteistä. Vaikka niitä haun tuloksia oli paljon,
Suurin osa tutkimusta tosiasiallisesti käsitteli jotain muuta kuin logistiikan infrastruktuuria varsinaisesti. Katsauksessa tarkasteltu kirjallisuus osoittaa, että logistiikan infrastruktuuria kohtaan kohdistuvia hybridiuhkia ollaan käsitelty parhaimmillaankin hyvin hajanaisesti. Sektorien välinen vertailu tai käsitteellinen integrointi on vähäistä. Tietyistä näkökulmista kyberuhat ovat erityisen näkyvissä ja niitä pidetään usein hybriditoiminnan ensisijaisena ilmentymänä. E-tekniset uhkamuodot, kuten sabotaas tai infrastruktuuri-investointien potentiaalinen merkitys, saavat vähemmän huomiota. Logistiikkasektorien välinen epätasapaino on huomattava. Merenkulku, erityisesti satamat, on tutkituin ala. Sen sijaan maaliikenne ja ilmailuinfrastruktuuri ovat aliedustettuina. Logistiikan infrastruktuuria kohtaan kohdistuvia hybridiuhkia käsittelevien tutkimusten hajanaisuus rajoittaa kykyä hahmottaa hybridiuhkien koko kirjoa. Ja tämä korostaa sen laima-analyysin tärkeyttä, jossa otetaan huomioon tiettyjen uhkien taustalla olevat operatiiviset tavoitteet. Olisi siksi tärkeää jäsentää syvemmällä tasolla tätä tutkimuskenttää ja kysyä, paljastaako jo olemassa oleva tutkimus kokonaisuudesta jotain sellaista, mitä ei ole vielä ymmärretty. Tässä on muutama määrällinen kuvaus näistä tuloksista. Siinä vasemmassa laidassa näkyy tosiaan meriulottuvuus, ja kuten näette, se on ylivoimaisesti eniten tarkasteltu kohde. 31 kertaa 40 tutkimuksessa tuli esiin merilogistiikan infrastruktuuri jollain tapaa, kun maantielogistiikka tuli 14 kertaa ja ilma 10 kertaa. Ja tosiaan saattoi esiintyä useampi ulottuvuus yhdessä tutkimuksessa, ja siitä tulee tämä yhteismäärä, mutta painotus meriulottuvuuteen on selkeä. Sitten tässä on näitä varsinaisia keinoja, kuinka usein tietyt keinot on tullut esiin, kyberpainottu. Siinä merkittävästi kaikkiaan 30 kertaa 40 tutkimuksesta. Näistä tähän varsinaiseen tutkimukseni väitteeseen. Eli väitän tässä artikkelissani, että tiettyyn sektoriin tai tekniseen toteutukseen keskittymisen sijaan aiemmassa tutkimuksessa tunnistetuista logistiikan infrastruktuurin kohdistuvista hybridiuhista voi jäsentää uhkaan tavoitteita pyrkimällä ymmärtämään keinoista kokonaisuudessaan esiin piirtyvää tavoitetta. Logistiikan infrastruktuuria kohtaan kohdistuvat hybridiuhat voidaan luokitella niiden operatiivisen funktion tai tehtävän perusteella. Tiettyihin rajapintoihin tai teknisiin keinoihin keskittymisen sijaan tässä esitelty luokittelu keskittyy 4 toisessa liittyvään hybridiuhkien malliin: valmisteleviin, asemallisiin, manipulatiivisiin ja häiritseviin tai disruptiivisiin uhkiin. Yhdessä nämä 4 luokkaa kuvaavat syvätason dynamiikkaa, joiden kautta logistiikan infrastruktuuria voidaan häiritä, siihen voidaan vaikuttaa ja sitä voidaan hallita. Nämä luokat ovat analyyttisesti erillisiä, mutta voivat olla käytännössä joltain osin päällekkäisiä. Valmistelevat uhkat luovat pääsyä ja tietoa, asemalliset uhkat muokkaavat rakenteellisia olosuhteita, manipulatiiviset uhkat vaikuttavat päätöksentekoon, hallintoon ja kansalaisiin, kun taas häiritsevät uhkat vaikuttavat suoraan siihen fyysiseen infrastruktuuriin. Näistä tarkemmin näihin 4 luokkaa. Eli valmistelevia uhkia operatiivinen funktio on mahdollistaa ja luoda edellytykset tuleville hybriditoimille tuottamalla tietoa, mahdollisesti pääsy vaikuttamiskohteeseen ja tilannekuvaa. Valmistelevilla uhkilla ei ole suoraa näkyvää vaikutusta, mutta ne mahdollistavat ja luovat edellytykset manipuloiville tai häiritseville uhkille. Valmisteleviin uhkiin kuuluu tiedustelu, järjestelmien kartoitus ja haavoittuvuuksien tunnistaminen. Tiedustelutoimet ovat monilaisia, yksittäisiä keräystapoja tulee esiin useita tutkimuksissa. Kybertiedusteluhyökkäyksen valmistelemiseksi ja tulevien operaatioiden suunnittelemiseksi oli erityisen usein mainittu esimerkki. Erilaisia siviilitoimijoita hyödynnetään laajasti haavoittuvuuksien ja jatkotoimien mahdollisuuksien kartoittamisessa. Aiemmissa tutkimuksissa on näiden osalta puhuttu muun muassa niin sanotuista blue sailoreista satamissa tai strategisissa paikoissa. Lisäksi kirjallisuudessa korostetaan miehittämättömien järjestelmien käyttöä sekä rahti- ja logistiikkatietojen keräämistä mahdollisia kohteita varten. Valmistelevat uhkat pyritään pitämään salassa ja niissä korostuu pysyttäytyminen kaikkien niiden 3 hybridiuhkiin liittyvien kynnysten alapuolella. Tavoitteena on lisätä tietoisuutta ja operatiivista valmiutta, mikä tekee valmistelevista uhkista kriittisen, mutta jokseenkin aliarvioidumman osan logistiikan infrastruktuuria kohtaan kohdistuvissa hybridiuhkissa. Ja sitten on asemalliset uhkat. Niiden tehtävänä on muokata logistiikkajärjestelmän rakenteellisia olosuhteita luomalla riippuvuussuhteita, vaikutusvaltaa ja pitkäaikaisia vaikutusmahdollisuuksia. Asemalliset uhat eroaa valmistelevista uhkista
koska nämä toimet keskittyvät enemmän tilallisiin toimenpiteisiin tai tilalliseen ulottuvuuteen, joko infrastruktuuriinvestointien, kuten satamien, rautateiden tai solmukohtien, toimitusketjuriippuvuuksien tai muiden pitkäaikaisten taloudellisten riippuvuuksien kautta. Investoinnit ei muodosta sinällään mitään yhteistä mallia olemassa olevassa kirjallisuudessa, vaan ne ovat luonteeltaan laaja-alaisempia. Haavoittuvuudet ja riippuvuussuhteet syntyvät ajan myötä. Kiinan Belt and Road Initiative, eli tämä yötie-hanke, Venäjän pyrkimykset huippuvuorilla ja laajemmin arktisilla alueilla sekä globaalisti ilmenevä riippuvuus Kiinan logistiikkakapasiteetista on kaikki potentiaalisia uhkia, joiden kautta rakentuu kyky vaikuttaa kohdeyhteiskuntiin ja niiden päätöksentekoon logistiikan infrastruktuurin kautta. Maahankinnat strategisten sijaintien läheisyydestä, esimerkiksi strategisten meriväylien risteyskohdista, mantereelta tai saaristosta, ovat myös asemallisia uhkia. Konkreettisen infrastruktuurin lisäksi myös investoinnit toimitusketjuihin sekä kriittisen tärkeisiin laite- tai ohjelmistoyrityksiin ovat niin ikään potentiaalisia uhkia. Ja ehkä semmoinen kiinnostavin osa näitä asemallisia uhkia on varsinaisesti logistiikan infrastruktuurin rakentaminen. Esimerkiksi Etelä-Kiinan merillä Kiina on tehnyt näillä Spartlisaarilla lentotukikohtien ja syväsatamien rakentamista ja laajentanut sitä kautta vaikutusvaltaansa alueella luonut maaperää tuleville operaatioille. Sitten manipulatiiviset uhat. Niissä pyrkimyksenä on vaikuttaa infrastruktuuria koskevaan päätöksentekoon tai infrastruktuuriin liittyviin käsityksiin tai sääntelyyn. Ne voidaan edelleen jakaa informaatiotoimia oikeudellispoliittisiin keinoihin, vaikka ne ovatkin tiivisti toisiinsa kytköksissä. Tarkemmin sanottuna, logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvat manipulatiiviset uhkat sisältävät disinformaatiota ja narratiivien muokkaamista, poliittisia vaikuttamisoperaatioita, oikeudellista epäselvyyttä ja sääntelypainetta sekä normien välineellistämistä hyödyntäviä niin sanottuja lawfare-operaatioita sekä instituutioiden välineellistämistä. Logistiikan infrastruktuuria vastaan suunnattujen informaatio-operaatioiden kirjo on laaja. Tutkimuksessa on tarkasteltu infrastruktuurihankkeita koskevaa väärää tietoa, jonka tarkoituksena on aiheuttaa epäluottamusta tai paniikkia sekä disinformaatiokampanjoita, joiden tarkoituksena on ohjata työntekijöitä tai päätöksentekijöitä toteuttamaan toimenpiteitä, jotka vaarantavat turvallisuuden, sekä geopoliittisesti tärkeisiin infrastruktuurihankkeisiin vaikuttamista, disinformaation ja narratiivien manipuloinnin, länsimaiden vastaisen viesti- ja sijaistoimijoiden tuen avulla, poliittisen uskottavuuden ja sijoitusilmapiirin heikentämiseksi. Esimerkiksi Georgian Anaklian syväsataman tapaus on yksi, jota on tarkasteltu tämän osalta. Romania ja Ukrainan rajalla oleva Bistore-kanava on toinen esimerkki. Sen kohdalla hyödynnettiin sijaintia luonnonsuojelualueella ja provosoitiin polarisaatiota disinformaatiolla tarttumalla ympäristötoimijoiden kriittisyyteen sekä nationalismiin. Ja tavoitteena tässä oli muokata sitä ajattelua tähän liittyen ja lyödä kiilaa liittolaissuhteeseen Ukrainan tukea ja hankaloittaa logistiikan toteuttamista. Oikeudellis-poliittisten toimien osalta esimerkkien kirjallisuudesta voi nostaa aluevaatimukset tai merisaarrot, valtiosta riippumattomien toimijoiden hyödyntämisen kaaoksen lähteenä epäselvyyden tai häiriöiden aiheuttamiseksi sekä juridisten vaatimusten perustana, tai infrastruktuurihankkeiden epäselvä oikeudellisen ja ympäristöllisen aseman hyödyntämisen polarisaation aikaansaamiseksi. Muita esimerkkejä ovat yritykset muuttaa vakiintuneita reittejä, puuttua meriväyliin kansainvälisten sopimusten tulkintojen perusteella, mukaan lukien merireittien estäminen sotaharjoitusten tai joukkojen suojelualueiden tai turvallisuusuhkien perusteella perusteltujen alustarkastusten avulla sekä ilmoitus- ja tunnistusalueiden käyttö merenkulun vapauden rajoittamiseksi kiistanalaisten alueellisten vaatimusten nojalla. Ja sitten on tämä viimeinen kategoria, eli disruptiiviset tai häiritsevät uhat. Niiden tavoitteena on suoraan häiritä ja heikentää logistiikan infrastruktuurin toimintaa. Niin kuuluu kyberhyökkäykset, GNSS, paikannusjärjestelmän häirintä tai liikennevirtojen fyysinen häiritseminen sabotaasilla. Disruptiivisten uhkien voimakkuus vaihtelee, vaikka keinojen kategoria saattaa pysyä samana. Esimerkiksi GNSS-häirintää voidaan käyttää testaamaan kohdeyhteiskuntien toimintaa ja sitä, miten kohdeyhteiskunta tai liittoumat reagoi. Myöhemmissä vaiheissa samoja keinoja voidaan käyttää lentokenttien, satamien tai maaliikenteen häiritsemiseen, ja yhdessä tutkimuksessa tuotiin esiin mahdollisuus jopa kapeiden
alueiden sulkemiseen riittävän voimakkaalla häirinnällä. Nykypäivän logistiikan digitalisoitunut luonne korostuu hyvin juuri näiden häiritsevien uhkien kohdalla. Suuret ja tarkasti kohdennetut kyberhyökkäykset erittäin tärkeisiin kohteisiin, kuten suuriin satamiin, lentokenttiin tai rautatieinfrastruktuuriin, aiheuttaisivat merkittävää haittaa, koska kyky kestää pitkiä taukoja tuonnissa ja viennissä on hyvin rajallinen. Riippuvuus digitaalisista järjestelmistä on erittäin suuri satamien rahtihallintajärjestelmissä, alusten tunnistamisessa, satelliittiviestinnässä ja navigointijärjestelmissä. Hyökkäykset mihin tahansa komponenttiin voi lamauttaa kokonaisia satamia tai merenkulkutoimintaa. Muita esimerkkejä on partiointi kiistanalaisilla vesillä, siviilialusten keskittäminen, reittien sulkeminen räjähdeuhkan kautta esimerkiksi hyödyntämällä merenpohjasta löytyviä miinoja. Kun tavoite on häiritä logistiikan infrastruktuuria, sabotaasilla voidaan aiheuttaa merkittäviä ongelmia. Kohteena esiin nousee logistiikan tukitoimet, rautateiden häirintä ja junien suistaminen, varastot, solmukohdat, kuten tunnelit tai sillat, kuljetusterminaalit tai lentokentät, joihin vaikuttamisen esimerkkeistä mainittiin tuhopoltot tai rahtiin salakuljetetut räjähteet. Nämä toimet voidaan toteuttaa tiedustelupalvelujen lisäksi paikallisten rekrytoitujen, esimerkiksi rikollisten tai diasporaan kuuluvien henkilöiden avulla, ja viime vuosina näitä on kohdistettu varsinkin Ukraina-tukeen. Yleisesti ottaen tärkeät logistiset solmukohdat ovat merkittäviä kohteita, joiden kautta on mahdollista hallita siviiliyhteiskunnan ulkomaankauppaa ja myös sotilaallista liikkuvuutta. Sitten viimeiseen diaan eli johtopäätöksiin. Eli väitän, että siihen tiettyyn sektoriin tai yksittäiseen tekniseen toteutukseen keskittymisen sijaan aiemmissa tutkimuksissa tunnistetuista logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvista hybridiuhkista voidaan jäsentää uhkaajan tavoitteita tarkastelemalla sitä kokonaisuutta ja pyrkimällä ymmärtämään niistä esiin piirtyviä tavoitteita. Nykyinen tutkimuskirjallisuus ei tällaista kattavaa viitekehystä nimenomaan logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvia hybridiuhkia ymmärtämiseksi tarjoa, vaan se on epätasapainoista keskittyy merenkulun kontekstissa päässä kyberuhkiin. Painotus aiheuttaa riskin, että käsitys jää kapeaksi. Siksi yksittäisiin tutkimuksiin keskittymisen sijaan tutkimuksissa on ollut tarve laajemmalle katsaukselle, joka hahmottaisi jo tunnistetuista uhkista laajempaa kokonaisuutta. Esitetty luokittelu korostaa logistiikan infrastruktuurin operatiivista merkitystä ja tarjoaa uuden analyyttisen näkökulman, jonka kautta logistiikan infrastruktuuriin kohdistuvia hybridiuhkia voidaan ymmärtää. Lisäksi luokittelu auttaa ymmärtämään näiden keinojen toiminnallisia suhteita ja operatiivisia vaikutuksia. Se myös osoittaa, että nykykirjallisuuden anti on laajempi kuin pelkkien tulosten yhteenkoostaminen voisi osoittaa. Logistiikan infrastruktuuria ei tulisi nähdä vain yhtenä kriittisen infrastruktuurin sektorina muiden joukossa, vaan se tulisi ymmärtää paremminkin erittäin keskinäisriippuvaisena kriittisenä pullonkaulana, jolla on omat ja ainutlaatuiset uhkakuvansa, riski logististen häiriöiden aiheuttamista ketjureaktioista, yhteiskunnan elintärkeissä toiminnoissa on erittäin suuri, joten se on hyvin todennäköisesti hybriditoimijoiden potentiaalinen kohde. Tämä on erityisen tärkeää Pohjoismaille, jotka ovat erittäin avoimia kaupasta riippuvaisia talouksia ja jotka luottavat tehokkaaseen logistiikkaverkostoon. Sama logistiikan infrastruktuuri on myös erittäin tärkeää sotilaalliselle liikkuvuudelle. Ja tutkimuksen pohjalta voi esittää muutaman suosituksen jatkotutkimuksille. Empiirisiä tutkimuksia tarvitaan lisää, etenkin näistä vähemmän tutkituista maa- ja ilmalogistiikan infrastruktuurista. Erittäin rajallisia infrastruktuurialueet, kuten Pohjoismaiden pohjoisosat, ovat esimerkkejä alueellisista kohteista, joita on tutkittu vähemmän, mutta jotka ovat laajemman geopoliittisen tilanteen myötä entistä merkittävämpiä alueita niin talouden kuin sotilaallisen liikkuvuuden osalta. Lisätutkimusta tarvitaan myös hybridiuhkien analyyttisten mallien tarkentamiseksi, jotta ne kuvastaisivat paremmin lyhytaikaisten häiriöiden ja pitkäaikaisten rakenteellisten vaikutusten välistä vuorovaikutusta. Siinä mun esitys tältä päivältä. Kiitoksia teille mielenkiinnostanne, ja jos on kysymyksiä, niin vastaan niihin mielelläni. Tässä on muutama minuutti aikaa ennen seuraavaa esitystä. Kiitos Janne. Ja täällä on heti käsiä ylhäällä. Kimmo Lehto, Vesti EVP. Mä kysyisin siitä, että miten nämä yhteiskunnat ja nyt erityisesti nämä demokraattiset yhteiskunnat sitten poliittisesti tai poliittisella tasolla vastaa näihin uhkiin. Mä otan esimerkkinä vaan sen, että niin jos puhutaan diplomatiasta ja politiikasta,
ja erityisesti puolustuksesta tai sotilaallisista asioista, niin tutkimusten mukaan verrattuna näihin totalitaarisesti johdettuihin valtioihin, niin demokraattiset järjestelmät tekee päätöksiä, joilla on vaikutuksia noin 2–2,5 vuoden viiveellä. Eli ero on melkoinen. Nyt kun tähän logistiikkaan kohdistuu erinäköisiä uhkia tai kun ne jollain tavalla tunnistetaan, niin onko meidän poliittinen järjestelmä tekemään taloudellisia tai lainsäädännöllisiä tai muita ratkaisuja niin yhtä hidas? Vastaanko suoraan? Joo, kiitos erittäin hyvästä kysymyksestä. Ensinnäkin ehkä ajattelisin sitä niin, että sehän on nimenomaan tämä hybridiuhkien luonne on se, että se tarttuu näiden demokraattisten yhteiskuntien hitauteen, joka on samalla siis meidän vahvuus ja suojaa meitä yhteiskuntina. Mutta toisaalta mun mielestä tuo alleviivaa juuri sitä, että meidän olisi tärkeää ymmärtää sitä uhkaympäristöä entistä paremmin ja sitten myöskin tuoda sitä tietoa sinne päätöksenteon pariin. Eli se tavallaan se niin sanottu asiakasrajapinnan yhteistyö, eli sen tiedon vieminen sinne päätöksentekijöille on siinä kohtaa entistä tärkeämpi. Eli tutkimusta mun mielestä tarvitaan lisää näistä ja myöskin niin kuin julkisuuteen tuotua, että varmasti turvallisuusviranomaisilla on hyvä käsitys siitä uhkaympäristöstä, mutta realisoituuko se sitten sinne varsinaiseen päätöksenteon puoleen, niin siinä on ehkä se suurempi kysymys tuohon liittyen. Markus Häyhtiö VTT:llä tällä hetkellä. Ja kiitos ihan erittäin mielenkiintoisesta esityksestä. Mulla on yksi kysymys vaan tuohon sun käyttämään laajaan lähdemateriaaliin liittyen. Yli 70% logistiikkapalveluista NATO-alueella tarjotaan yksityisten toimijoiden puolesta. Ja sun lähdemateriaalista 2 oli keskittynyt suoraan security- ja defense-alueille. Löytyykö sieltä viittauksia tähän yksityisen ja julkisen väliseen yhteistyöhön, joka on kaiken toiminnan kannalta niin kuin äärettömän tärkeä sotilaallisessa kontekstissa? Kiitos myöskin erittäin hyvästä kysymyksestä. Tähän dialektiikkaan ei kovin selkeästi viitattu siinä. Tässä on kyse nimenomaan siitä logistiikan infrastruktuurista. Eli se on se puoli, joka pääasiassa on yleensä julkisen puolen operoimaa, mutta sitten se varsinainen logistiikka, siellä tulee se yksityiset toimijat ainakin sen nykyisen kirjallisuuden puitteissa tai sen esiin tuomien näkökulmien mukaan tulee sitten enemmän esiin. Mutta siellä olemassa olevassa tutkimuksessa tätä ei juurikaan käsitelty. Jonkun verran viitattiin, mutta ihan hyvä huomio. Näin, koska muita kysymyksiä ei näy, niin annetaanpa aplodit Jannelle. Kiitos. Ja valmistaudutaan siirtymään seuraavaan esitykseen hetkisen kuluttua. Komentajakapteeni Juuso Liekkilä toimii avaruussotaopin pääopettajana Maanpuolustuskorkeakoulun sotataidon laitoksella ja hän tekee myös Maanpuolustuskorkeakoululla väitöskirjaa avaruuden sotilaallisesta käytöstä. Sotatieteellisten tutkintojen lisäksi hänellä on diplomi-insinöörin tutkinto avaruustekniikasta Aalto-yliopistosta. Juuso, ole hyvä. Joo, kiitos herra kenraali, hyvät kuulijat. Puhumassa täällä tosiaan avaruudesta, ensisijaisesti ehkä väitöskirjatutkijan näkökulmasta, mutta jonkin verran sitten varmaan sivua on myös sitä opettajan näkökulmaa. Taustana siis, mitä mä oon tutkinut, niin olin tuossa 23-25-vuosina yleisesikuntaupseerikurssilla ja siinä oheisen diplomityön, se oli ihan julkinen työ ja löytyy tuolta MPK:n-kirjastosta, jos kiinnostaa, ja siinä tavallaan tutkin yleisemmällä tasolla tätä avaruusalan yritysten merkitystä sodankäynnissä, mikä ehkä niin kuin yleisesti on avaruustoiminnan sotilaallinen merkitys,
miksi näitä niin kuin toimintoja on osittain hyvinkin vahvasti ulkoistettu yrityksille, mitä hyötyjä ja haittoja siitä on, tavallaan mitä vaikutuksia sillä on, ja sitten vähän myös, että tavallaan mitä avaruussuorituskykyjä on saatavilla palveluina ja mitä ei ole. Ja tämä oli enemmän ehkä niin kuin kuvailevaa tutkimusta, että mikä se tilanne on. Ja mä sitten jatkoin väitöskirjaa nyt tästä samasta aiheesta. Siinä on siltä osin tarkoitus mennä vähän syvemmälle, että tavallaan myös pyritään vähän selittämään näitä ilmiöitä, että tavallaan miten eri luokkiin tätä niin kuin ulkoistamista ehkä voi jakaa, että mitä voidaan ulkoistaa kokonaan, mitä oikeastaan ei ulkoisteta ja mitkä sitten säilyy jonkinnäköisenä hybridimalleina, missä käytetään sekä ostopalveluita että omia suorituskykyjä. Ja tämä niin kuin ensimmäinen artikkeli, mitä on nyt ollut tekemässä, niin se käsittelee oikeastaan tätä syitä tähän, ja kakkosartikkeli sitten tavallaan siinä pyritään selittämään niitä eroja, että minkä takia joitain palveluita on niin hyvin saatavilla ja joitain aika huonosti. Nämä artikkelit on tällä hetkellä vertaisarvioitavana, että ei ole vielä tullut ulos, mutta toivottavasti tässä tämän vuoden aikana päästään siltäkin osan maaliin. Ja näkökulmana on tosiaan ollut niin kuin nimenomaan yritysten palveluntuotanto, ei niinkään se, että rakennetaan järjestelmiä asevoimien käyttöön, mitä asevoimat operoi, vaan se, että yritykset itse rakentaa järjestelmään omaan käyttöönsä, operoi niitä ja myy sitten asevoimille palveluita. Diplomityön taustalla, niin mä en nyt tässä tutkimusmenetelmissä hirveästi puhu esityksestä, mutta sen verran avaan, että perustui kirjallisuuskatsauksen ja haastattelujen yhdistelmään. Kirjallisuuskatsaus oli aika laaja, siinä haettiin niitä tekijöitä, näitä eri osa-alueiden määrittelyjä ja muita, eli siinä oli tätä NS-harmaatin kirjallisuutta mukana, muun muassa erilaisia tutkimuslaitosten raportteja, asevoimien doktriineja ja niin edelleen, ja sitten haastattelin 15 suomalaista avaruusalan ammattilaista. Siinä oli puolustushallinnosta muutama ihminen, puolustusvoimista, avaruusalan yrityksistä henkilöitä, olisiko ollut 6 vai 7 yrityksestä, parista muusta ministeriöstä ja valtionlaitoksista ja niin edelleen. Ja saatiin sitä kautta sitten myös ihan niitä käytännön näkemyksiä. No mikä se avaruuden rooli sitten on lyhykäisyydessään, niin voisi todeta, että avaruus tällä hetkellä on hyvin vahvasti näitä muita toimintaympäristöjä tukeva ympäristö. Satelliitteja käytetään sen takia, että ne käytännössä tehostaa joukkojen järjestelmien muun muassa liikkuvuutta, tarkkuutta, tehokkuutta, nopeutta ja johtamista. Eli siellä avaruudella ei niin kuin itsessään ole hirveän suurta arvoa, vaan se arvo tulee siitä, että ne niin kuin satelliitit tehostaa muiden suorituskykyjen käyttöä muissa toimintaympäristöissä, ja tietenkin myös siitä avaruuden käytöstä kamppaillaan sen takia tavallaan, että pyritään saamaan se etulyöntiasema siellä muissa toimintaympäristöissä. Yksinkertaisimmillaan se voi olla vaikka sitä GNSS-häirintää, mikä tuossa Jannen esityksessäkin äsken mainitin. Siinähän niin kuin pyritään kiistämään satelliittipalveluiden käytettävyys, eli se yksinkertaisimmillaan voi olla sitä avaruussodan käyntiä, eli ei tarvitse aina vaikuttaa avaruuteen, vaan riittää, että se niin kuin avaruusperäisen datan käyttö estetään tavalla tai toisella. No, avaruus on viime vuosina noussut tietenkin paljon keskusteluun, ja Suomessakin avaruuspuolustuksesta alettiin oikeastaan puhumaan vahvemmin vasta tuon vuoden 2021 puolustusselonteon kautta, ja samalla on kuitenkin hyvä muistaa, että avaruustoiminta on oikeastaan alusta alkaen ollut hyvinkin vahvasti sotilaallista silloin 50-luvun lopulla, kun mentiin avaruuteen, ja tuossa nyt on muutama eri vuosikymmeneltä tehty tutkimus tai raportti, mitä siis ihan Suomestakin on löytynyt. Tiede ja ase-lehdessä taisi olla julkaisua, ja ainakin olisiko ollut jopa 60-luvulta alkaen, ja 70-luvullakin oli useampia. Ensimmäinen sotakorkeakoulun diplomityö, minkä olen itse ainakin nähnyt avaruusaiheesta, oli vuodelta 1987 Vesa Alamonon ilmastolinjalta, ja itse asiassa monet tuosta noin 40 vuotta vanhasta työstä, ne perusperiaatteet, mitä Vesa on siinä tavallaan silloin käsitellyt, niin ei ne ole siitä ihan hirveästi muuttunut. Toki avaruustoiminta on kasvanut ja satelliitteja huomattavasti enemmän kuin silloin, mutta monet perusperiaatteet, mitä hän on jo tuolloin 87 tuossa kirjoittanut, niin ei ne ole nyt niin kuin hirveän pahasti vanhentuneet. Ja Esa Salminen sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa kirjoitteli useampiakin avaruusaiheita teoksia ja taisi yhden puolustusvoimin jonkinnäköisen oppaankin kirjoittaa, ja Esallahan oli myös se tausta, että upseerin tutkinnon lisäksi hän oli tuolla teknisessä korkeakoulussa käynyt opiskelemassa, muistaakseni tekniikan lisensiaatiksi asti ainakin, eli onhan näitä ollut.
No sitten jos tarkastellaan vähän historiaa vielä kansainvälisesti, niin toi YK:n avaruusyleissopimus vuodelta 1967 hän sanoo, että avaruuden käytön pitäisi olla rauhanomaista, mutta siinä sopimuksessa ei oikeastaan mitenkään kovin tarkasti määritellä, että mitä se rauhanomainen käyttö tarkoittaa. Siellä on muutama niin kuin spesifi kielto, esimerkiksi että joukkotuhoaseita ei saa sijoittaa kiertoradoille, asejärjestelmiä tai joukkoja ei saa sijoittaa muille taivaankappaleille, mutta se, että mitä saadaan niin kuin muuten sijoittaa kiertoradoille, niin sitä ei ole juurikaan kielletty, eli se on käytännössä nähty, että se on ihan ok. Mitään konventionaalisia aseita kiertoradoilla ei ole hirveästi ollut, vaikka se olisi periaatteessa ollut sallittua, mutta siinä on ehkä ollut enemmän se näkökulma, että se ei ollut hirveän hyödyllistä ja tavallaan esimerkiksi nyt ballistisilla ohjuksilla saadaan suurin piirtein samat vaikutukset kuin että jotain sen tavaisia asejärjestelmiä sijoitettaisiin avaruuteen, jolloin niin kuin totesin aluksi, niin se avaruuden arvo on jäänyt enemmän siihen, että tavallaan sitä hyödynnetään tehostamaan niitä muita suorituskykyjä. No se, mitä historiassa on kuitenkin tapahtunut, että jos tuosta 60-luvulta aina 90-luvun alkupuolelle, niin vuosittain laukaistuista satelliiteista noin 65-70% oli ihan puhtaasti sotilassatelliitteja, niin tämä trendi alkoi sitten muuttua vahvasti tuossa 90-luvulla. Alkuun siinä tietenkin vaikutti Neuvostoliiton hajoaminen yhtenä niin kuin merkittävänä muutoksena turvallisuusympäristössä, jolloin se suurvaltakamppailu avaruudessa ainakin hetkeksi aikaa vähän heikkeni, joka sitten ehkä laski sitä tarvetta tavallaan laukaista sotilassatelliitteja, ja sitten Venäjällä ei alkuvuosina myöskään ollut samanlaista kykyä siihen kuin Neuvostoliitolla parhaimpina aikoinaan. Toinen asia, mikä siinä sitten tapahtui, että etenkin Yhdysvallat sitten alkoi kääntämään sitä niin kuin avaruusteollisuutta enemmän siihen kaupalliseen moodiin. He alkoi tukemaan sitä niin kuin kaupallisen avaruustoiminnan kasvua sillä niin kuin panoksella, mitä oli ehkä enemmän käytetty enemmän sotilaallisesti. Ja kolmantena tekijänä sitten teknologian kehittyminen mahdollisti sen, että tavallaan satelliiteista kyettiin saamaan entistä pienempiä, jolloin se myös laukaisu ja niiden rakentaminen muuttui halvemmaksi. Ja tavallaan sitten sen lisäksi, että pelkästään suurvallat pystyivät operoimaan avaruudessa, niin nämä kaupalliset yritykset, niiden pääsy avaruuteen muuttui paljon helpommaksi, ja se tavallaan tuli monen muunkin käsiin, tai mahdolliseksi monelle muullekin kuin pelkästään suurvalloille. Ja se tuosta sitten vuosituhannen vaihteesta alkaen toi kaupallinen avaruustoiminta alkoi vahvasti kasvamaan, ja nyt oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana se kasvu on ollut aika räjähdysmäistä, eli jos 2015 avaruudessa oli noin 1500 toimivaa satelliittia, niin tällä hetkellä niitä on noin 15 000, eli se on 10 vuodessa noin 10-kertaistanut. Ja tällä hetkellä, tai sanotaan, että viimeisen 5 vuoden aikana laukaistuista satelliiteista noin 90% on ihan puhtaasti kaupallisia satelliitteja. Ja tuossa nyt kuvissa näkyy, tuossa ylhäällä on tosiaan se prosentuaalinen jakauma, ja alhaalla on sitten ihan lukumääräinen jakauma, ja niin kuin näkyy, niin ne lukumäärät on kasvanut tuossa aika paljon, ja viime vuonna pelkästään laukaistiin melkein 5000 satelliittia. No sen mä mainitsinkin, että toiminnassa olevia satelliitteja on tällä hetkellä noin 15 000, sekä mikä tästä tekee osin ehkä mielenkiintoisen, on, että tällä hetkellä yksi yksittäinen yritys, eli SpaceX, omistaa käytännössä noin 70% kaikista toiminnassa olevista satelliiteista, mikä nyt on ajatuksena vähintäänkin mielenkiintoinen tai ehkä jopa osin pelottava, mutta moni muukin suuryritys on kyllä niin kuin suunnittelemassa tavallaan tällaisia satojen tai tuhansien satelliittien konstellaatioita, eli ehkä SpaceXlle tulee jonkin verran kilpailua tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä heillä on aika vahva etulyöntiasema siinä. Ja tuossa alhaalla nyt väreillä on vähän kuvattu tota kasvua, ja siinä sinisellä tuossa kuvassa näkyy nuo kaikki muut satelliitit, ja oranssilla näkyy noi SpaceX:n laukaisemat Starlink-satelliitit. Ja kyllä tuosta niin kuin sinisistäkin palkeista erottaa, että sitä kasvua olisi siis viimeisen 50 vuoden aikana ollut joka tapauksessa, mutta jos siitä vähentää nuo oranssit palkit, niin ei se kasvu olisi ollut läheskään noin räjähdysmäistä, eli se, että tavallaan miten paljon se on kasvanut tässä viimeisen 50 vuoden aikana, niin kyllä siinä niin kuin tuolla SpaceX:llä on ihan kiistatta ollut aika merkittävä vaikutus, vaikka kasvua olisi joka tapauksessa ollut. No, yksi ehkä avaruuden tietyistä ominaispiirteistä on, että se on hyvin vahvasti tällainen kaksoiskäyttöympäristö.
Niitä kaupallisia satelliitteja on valtaosa. Voi sanoa, että niitä valtaosaa käytetään myös sekä niin kuin sotilas- että siviilitarkoituksiin. Samaa tietoliikennesatelliittia voidaan käyttää sotilaskäskyjen välittämiseen. Joku toinen voi sen kautta selata sosiaalista mediaa tai katsoa jotain suoratoistopalvelua. Ja tavallaan näitä toimintoja voidaan tehdä jopa samanaikaisesti. Esimerkiksi Ukraina käyttää Starlinkkeja sotilaallisesti samaan aikaan kuin Suomessa sitten osa saattaa käyttää sitä mökki-internetin käyttöön, ja tavallaan tämä voi tapahtua jopa saman satelliitin kautta samanaikaisesti, eli tämä niin kuin sodan ajan toiminta ja rauhan ajan toiminta sekoittuu hyvin herkästi tässä. Toiset toimijat voi nähdä, että tavallaan siellä avaruudessa jatkuvasti kamppaillaan, kun toisille se näyttäytyy enemmän sitten rauhanomaisena ympäristönä. Ja toki ihan varmasti relevantti kysymys niin avaruuden kuin monen muunkin osalta, että voidaanko tavallaan tuollaista sodankäynnin kynnystä määritellä edes kuinka helposti enää, että on varmasti konflikteja, missä se on selkeämpi, mutta monessa tapauksessahan se tavallaan niin avaruudessa kuin muuallakin hämärtyy. No sitten vähän tuosta ulkoistamisesta, ja tämä ei nyt ole niinkään avaruuteen liittyen, vaan enemmän tavallaan, että mikä tähän niin kuin modernin sodankäynnin ulkoistamiseen on toisen maailmansodan jälkeen lähtenyt tai johtanut, ja tätähän on jonkin verran tutkittu, ja Markus Häyttiökin täältä yleisöstä tämän asian tätä on tutkinut, ja tavallaan voi todeta, että se on vahvasti kiihty toisen maailmansodan jälkeen. On nähty kansainvälisessä kirjallisuudessa, että tässä on ollut tavallaan ainakin 3 tällaista ajuria. Yksi on ollut niin kuin ideologiset syyt, neoliberalismin kasvu, tavallaan yhteiskunnan yleinen muutos, se, että tavallaan kaikkia muutakin yhteiskunnan toimintoa on alettu ulkoistamaan, ja siinä sitten se asevoimien toimintaan ulkoistaminen on nähty yhtenä loogisena jatkumana. No toinen on sitten nämä niin kuin toiminnalliset muutokset. Uhkakuvat muuttu silloin, kun Neuvostoliitto hajosi. No nyt ne on tietenkin muuttumassa taas uudestaan, mikä sitten silloin vuosituhannen vaihteessa johti siihen tavallaan, että asevoimien vahvuuksia supistettiin, rahoituksesta supistettiin, mutta teknologia kuitenkin edelleen kallistui. Ja tavallaan se, että asevoimat pystyi siinä niin kuin asevasta-asekamppailussa pysymään mukana, niin ei välttämättä ollut hirveästi vaihtoehtojakaan muuta kuin ulkoistaa tiettyä toimintoa, koska osa suorituskykyistä oli etenkin niin kuin pienempien valtioiden ulottamattomiin yksinkertaisesti katoamassa kokonaan. Ja se nyt on sitten käytännössä johtanut siihen niin avaruudessa kuin monessa muussakin osa-alueella, että asevoimat on hyvin riippuvaisia tietyistä ostopalveluista, ja jos se näiden palvelujen saatavuus kärsii, niin sitten niin kuin kärsii myös se asevoimien sodankäyntikyky. Ja nyt avaruuden osalta niin nämä niin kuin monet syyt ja ajurit on hyvin samoja kuin tässä yleisessä kehityksessä. Toki sieltä löytyy joitain niin kuin avaruuteen liittyviä ominaispiirteitä, mutta voi sanoa, että yleisellä tasolla tämä niin kuin kehitys ja syyt, että miksi näitä avaruuspalveluita on ulkoistettu vahvasti, niin ne on ihan samoja kuin kaikissa muissakin asevoimien ostotoiminnoissa. Eli voi sanoa, että tämä on niin kuin osa tätä laajempaa kehitystä, mikä tapahtuu. No joitain keskeisiä hyötyjä sitten nimenomaan ehkä, puhun nyt avaruusnäkökulmasta, mutta nämä samat hyödyt ja haitat pitkälti pätee kyllä myös niin kuin muillakin osa-alueilla. Tietenkin se saatavuus, että saadaan niitä palveluita käyttöön varsin nopeasti, ehkä jopa niin kuin kuukausissa sen sijaan, että rakennetaan mitään vuosien hankinta- ja rakennusprojekteja, tavallaan saadaan häiriönsietoisuutta lisää sillä, että pystytään käyttämään vähän palveluita useilta eri palveluntarjoajilta, eri järjestelmiä, ja saadaan nopeasti uutta teknologiaa käyttöön, jälleen kun ei tarvitse niitä monien vuosien omia rakennusprojekteja, vaan voidaan ostaa niitä palveluita, mitä on saatavilla heti. Tuo kustannustehokkuus on tuossa ehkä siltä osin vähän kysymysmerkki, niin kuin muussakin ulkoistamisessa, niin siinä on aika paljon vaihteluja. Tietyissä palveluissa myös avaruuden osalta niin niitä varmasti saadaan, mutta ei ole selvää, niin kuin, että kaikki palveluiden ostaminen on kustannustehokkuutta, niin kuin laajemminkin tähän ulkoistumiseen liittyvissä kirjallisuudessa, niin se ei ole niin kuin yhtä selkeää vastausta, että se olisi aina kustannustehokkaampaa, mutta tietyissä tapauksissa varmasti on. Ja sitten jos puhutaan nyt esimerkiksi avaruudesta, vaikka esimerkkinä satelliittikuvaus, niin se, että voidaan esimerkiksi jakaa ihan julkisuuteen tai liittosalaisille huomattavasti helpommin niitä tavallaan kaupallisten satelliittien ottamia kuvia, koska ne ei ole sinänsä mitenkään luokiteltuja. Ja esimerkiksi voidaan käyttää sitä osana sitten sitä strategista viestintää, kun taas jos puhutaan niistä niin kuin omista sotilassatelliiteista, niin siihen sitten taas liittyy, että ne kuvatkin on yleensä vahvasti luokiteltua, ei haluta näyttää, että mikä se todellinen suorituskyky on ja näin edelleen, jolloin niitä ei sitten pystytä jakamaan eikä välttämättä hyödyntämään myöskään julkisuudessa samalla tavalla.
No keskeisiä haittoja sitten kiistatta suurin on toi hallinnan menetys, ja niin kuin tuossa mainitaan, niin siinä on useita eri syitä. Voi olla esimerkiksi liiketaloudellisia syitä, yritys voi mennä konkurssiin, minkä takia menetetään ne palvelut, yritys voi muuttaa vaan sitä liiketoimintaa, että se ei enää tuota sitä jotakin asevoimille kriittistä palvelua. Etenkin jos puhutaan avaruuden osalta, kun monet näistä avaruusalan yrityksistä toimii globaalisti ja on hyvin suuria yrityksiä, ja meillä nyt onneksi Suomessa on suhteellisen vahva avaruusteollisuus maanväkilukuun nähden, mutta tavallaan kyllähän puolustusvoimatkin hyödystää paljon kansainvälisiä palveluita, ja sitten siihen liittyy sitten taas vahvasti ulkopolitiikkaa, eli se kyseisen toimijan kotimaa voi sitten taas tarvittaessa ulkopoliittisesti estää sen palveluiden myynnin johonkin valtioon, tai ylipäätään sitä palveluiden priorisointi mahdollisesti poikkeusoloissa. Et nyt normaalioloissahan niitä palveluita on aika hyvin saatavilla, mutta sitten jos kaikki muutkin tietyissä tilanteissa haluaa jotain palveluita, mitä ehkä nyt tavallaan tietyllä tavalla nähtiin tuossa koronakriisin aikaan, että miten niitä maskeja alettiin haalimaan, niin voi myös nähdä, että jos joku hyvinkin laajamittainen konflikti syttyisi, niin riittääkö niitä palveluita sitten enää ihan oikeasti kaikille halukkaille, ja miten ne priorisoidaan, että se ei ole sitten enää asevoimien omissa käsissä. Noista muista ei nyt ehkä sen enempää, että tuo hallinnan menetys on se keskeinen haitta. No sitten etenkin tuossa diplomityössä mä vähän pohdin sitä, että tai tuo kuva tuossa oikealla, se löytyy sieltä diplomityöstä, tässä se on sen verran pienellä, että se ei näy, ja mä en siihen mene sen syvempään, mutta tavallaan tuollaisia niin kuin apukysymyksiä, millä voisi pohtia sitä, että missä tilanteissa kannattaa sitten ostaa niitä omia suorituskykyjä asevoimien käyttöön, ja missä tilanteissa kannattaa sitten hyödyntää niitä ostopalveluita, mutta ehkä niin kuin yleisesti voi sanoa, että ainahan ne ostopalvelut on jonkinnäköinen kompromissi sen uuden teknologian ja palveluiden luotettavuuden välillä. Jos rahaa olisi rajattomasti, niin silloin asevoimat varmaan mieluiten ostaisi niitä omia suorituskykyjä ja pitäisi kaiken omassa hallinnassaan, mutta sitten kun taas palataan siihen reaalimaailmaan, niin täytyy tehdä niitä valintoja ja priorisointeja, ja sitten monessa tapauksessa ne ostopalvelut on kuitenkin riittävän hyviä, ja tavallaan niiden tuomia mahdollisuuksia ei vaan voi jättää sitten käyttämättä kokonaan siitä huolimatta, että ne mahdollisesti jotain riskejä tuo. Ja usein sitten se ratkaisu on, että tarvitaan näitä kumpiakin malleja, että tavallaan se, että tukeuduttaisiin pelkästään ostopalveluihin, niin se voi tuoda liian suuria operatiivisia riskejä, mutta sitten taas tavallaan ei välttämättä myöskään, tai sitten halutaan kuitenkin hyödyntää ne mahdollisuudet, mitä ne tuo, että ei myöskään sitten tukeuduta pelkästään niihin omiin suorituskykyihin. Ja täytyy tunnistaa sitten, että jos joillain osa-alueilla mennään vähän myöhemmin siihen, että millaista se varianssi on näillä eri avaruustoimintojen välillä, niin palveluita on hyvin saatavilla, niin silloin tietenkin voi harkita, että kannattaako niitä palveluita välttämättä alkaa rakentaa itselleen, jos niin kuin tunnistetaan, että niitä on hyvin todennäköisesti saatavissa myös poikkeusoloissa ostopalveluina. Ja se on sitä tasapainon etsimistä sitten näiden kahden vaihtoehdon välillä, ja se tietenkin edellyttää sitä, että sitä markkinaa kyetään jatkuvasti seuraamaan ja arvioimaan sitä kehitystä, koska niitä päätöksiä tietenkin pitää pystyä tekemään yhä etukäteen, eikä just silloin, kun niitä tarvittaisiin. Ja nyt tätä siinä ensimmäisessä artikkelissa jonkin verran käsittelin. Se ei sinänsä pyrkinyt tarjoamaan mitään suoria suosituksia, että esimerkiksi missä avaruustoiminnossa sitä ulkoistamista voisi tehdä ja missä ei voisi tehdä, koska pitää tunnistaa, että ei ole mitään yhtä ratkaisua, mikä toimisi kaikkialle. Tavallaan puhun eri valtioista, koska eri valtioilla on erinäköisiä lähtökohtia, niillä on erinäköisiä prioriteetteja, niillä on erinäköistä kansallista teollisuutta eri tasoista, niin se tavallaan mitä yksi valtio ehkä näkee sitten kriittiseksi tai hyväksyttäväksi ristitasoksi, tai miten ne pystyy ylipäätänsä korvaamaan näitä avaruuspalveluita jollain muulla, niin se vaihtelee vahvasti, ja ne prioriteetit voi sitten muuttua myös rauhanajan ja sodanajan välillä. Ja sitten ehkä tästä on hyvä myös se sanoa, mikä tuossa alimpana lukeekin, että etenkin pienille valtoille, niin se monessa osin sitä riippuvuutta ei voi kokonaan välttää, ja osin se heijastelee myös enemmän sitä niin kuin pakon sanelemia valintoja, että kaikkea ei vaan yksinkertaisesti pystytä rakentamaan itse, kun että se olisi välttämättä aina se todellinen tahtotila, että me halutaan tehdä tämä ostopalveluna. No tässä on sitten vähän arvioiti eri osa-alueilla, teksti on pientä ja mä en käy ihan kaikkea läpi, mutta tavallaan
Jaottelu on sen mukainen, mitä etenkin niin kuin länsimaisissa asevoimien avaruusdoktriineissa nämä niin kuin avaruustoiminnat on jaoteltu. Siellä on siis käytännössä laukaisupalvelut, maa-asemapalvelut, sitten on näitä niin kuin satelliittipalveluiden eri osa-alueita, tietoliikenne, tiedustelu, tuollainen sää- ja olosuhdeseuranta, avaruustilannekuva, aika- ja paikannuspalvelut, ohjusvarotut ja sitten tällainen niin kuin vasta-avaruustoiminta. Ja arvioitu vähän, tämä oli siinä kakkosartikkelissa, että miten nämä saatavuus kehittyy ja minkä takia. Ja tuossa niin kuin näkyy, että esimerkiksi tuollainen niin kuin vasta-avaruustoiminta, mikä nyt sitten käytännössä siis tarkoittaa sitä niin kuin avaruussodankäyntikykyä ehkä enemmänkin, niin siihen nyt ei ole juurikaan kaupallisia palveluita saatavilla, ja todennäköisesti asevoimat sen tyyppiset asiat haluaa pitääkin omissa käsissään, niin näyttää epätodennäköiseltä, että niitä kehittyisi. Samoin tuo ohjusennakkovaroitus on nähty sellaisena kykynä, että kun sitä ei oikein voi sanoa kaksoiskäyttöiseksi palveluksi, koska eihän siellä siviilipuolella ole mitään niin kuin, tavallaan tarvetta, että se jää pelkästään asevoimien käyttöön, niin ei näytä, että sinne on niin kuin ostopalveluita myöskään syntyvässä. Että ne asevoimat, jotka näitä suorituskykyjä haluaa, niin ne pitää tavallaan ostaa. Mutta noilla monella muulla osa-alueella niin näyttää kyllä, että sitä kaupallista palvelua on saatavissa. Erityisen vahvaa se on tuolla laukaisuiden ja tietoliikenteen osalta, mutta myös tuo niin kuin satelliittikuvaus ja maa-asemapalvelut on suhteellisen vahvoja. Ja tuolla oranssilla on niin kuin kuvattu sitä, tavallaan sinisellä on tosiaan kuvattu sitä, että miten tässä artikkelissa nähtiin, että se tämän hetken tilanne on, ja oranssilla sitä kehitysnäkymää, ja niin kuin tuossa huomataan, niin tässä ei nähty pelkästään, että se kehitys menisi välttämättä aina positiiviseen suuntaan, vaan se saatavuus voi myös heikentää. Yksi ehkä tietyllä tavalla erikoisuus, mikä nyt tällä hetkellä on menossa, on tietenkin tuo Ukrainan sota, ja koska Ukraina on hyvin vahvasti sitten länsimaiden tuella ostanut näitä kaupallisia avaruuspalveluita, niin avaruusalan yrityksillä menee suhteellisen hyvin, ja sitä kysyntää on paljon sen sodan takia, mutta se kilpailu on myös aika paljon, ja toivottavasti kun tämä sota aikanaan loppuu, niin se voi olla, että ne kaikki yritykset, joilla on nyt hyvin tavallaan tilauksia ja markkinaa, niin tavallaan osa niistä ei ehkä kykene jatkamaan toimintaa, kun se kysyntä sitten taas laskee. Eli tämä voi myös heikentyä jossain vaiheessa. Ja sitten oli vähän tavallaan pyritty, kun näitä eroja oli, niin jaottelemaan ehkä, jos voi sanoa nyt vaikka viitekehykseksi, että minkä takia se jollain osa-alueella on kehittynyt niin hyvin ja jollain ei. Ja niin kuin mä totesin, niin tuossa niin toi vasta-avaruustoiminta, ohjusvaroitus ja jossain määrin tuo aika- ja paikannuspalvelut, niin on nähty sellaisissa niin kuin valtiollisten toimijoiden kriittisiksi palveluiksi, että ne ei kaupallistu niin vahvasti. Ja tuossa aika- ja paikkatiedon osalta vaikutuksena tai yksi tekijä on myös se, että kun niitä globaaleja paikannussignaaleja on saatavilla jo julkisilta toimijoilta aika hyvin, niin se on vähän epäselvää, että riittääkö niin kuin kaupallista kysyntää sitten vastaaville palveluille. Niihin on muutamia yrityksiä, jotka niin kuin pyrkii kyllä tekemään tällaista kaupallista paikantamista. Yksi suomalainenkin SharpNav, mutta se on enemmän epäselvää sitten, että onko sitä todellista kysyntää näille palveluille ja miten nämä yritykset tulee sitten selviämään. No, etenkin länsimaissa niin nuo laukaisut, sanoin, nehän on melkein pääosin jo kaupallisia, samoin maa-asemien osalta on kaupallistettu hirveän vahvasti, mutta sitten osa varmaan jää jonkinnäköisen tällaista hybridimalliksi, mikä tuollakin on, eli tavallaan asevoimat osin ulkoistaa niitä, mutta sitten taas tietyltä osin niihin liittyy sellaisia turvallisuusasioita ja tavallaan sekä sen operaatioturvallisuuden näkökulmasta, mutta myös sen niin kuin hallinnan säilyttämisen kannalta, että niitä ei todennäköisesti tulla kokonaan missään vaiheessa ulkoistamaan. No, muutama esimerkki sitten ehkä Ukrainan sodasta, hyvässä ja huonossa. Ehkä voi sanoa, että tämä Ukrainan sota on ollut ensimmäinen sota, jossa molempien osapuolien suorituskyvyt on ainakin osin ollut riippuvaisia avaruusjärjestelmistä, ja se asetelmahan on tosiaan ollut vähän tuossa sivutinkin, että Ukraina on aika vahvasti hyödyntänyt näitä länsimaisia kaupallisia yrityksiä, niiden tuottamia palveluita, varmasti jonkin verran on valtiollistakin tukea saanut länsimailta, ja Venäjä on sitten avaruuden osalta pääosin käyttänyt omia valtiollisia kykyjään, jotka on sitten ehkä jossain määrin jopa vähän vanhentuneita, vaikka tietyillä osa-alueilla Venäjäkin on aika vahvoilla.
Sinänsä se, että kaupallisia avaruuspalveluita käytetään sodankäynnissä, ei ole ihan uusi ilmiö. Yhdysvalloissa esimerkiksi satelliittitietoliikennettä hyödynnettiin jo Vietnamissa kaupallisina palveluna, ja Persianlahdella hyödynnettiin sekä niin kuin kaupallista satelliittitietoliikennettä että kaupallisia kuvauspalveluita, mutta se laajuus, mitä nyt Ukrainassa on tehty, ja se, että tavallaan osin molemmat puolet on käyttänyt myös niitä kaupallisia palveluita, niin se on ehkä uutta. Ja se, mikä on myös Ukrainassa uutta, että tämä sodankäynti on myös kohdistunut näihin avaruusalan yritysten järjestelmiin, että mitään niin kuin suoraa kineettistä vaikuttamistahan ei ole ollut kiertoradoille, mutta esimerkiksi elektronisen sodankäynnin menetelmiä, kybervaikuttamista ja tällaista niin on kyllä kohdistunut myös länsimaisten yritysten järjestelmiin, että oikeastaan laajimpana esimerkkinä on varmaan tämä, silloin kun se Venäjän suurhyökkäys alkoi, niin siinä just ennen hyökkäyksen alkua niin tapahtui tällainen varsin mittava kyberoperaatio tällaista amerikkalaista Viasat-yritystä vastaan, missä sitten käytännössä saatiin tyhjennettyä kymmenien tuhansien vastaanottimien muisti kokonaan ihan Euroopan laajuisesti, ja tavallaan ne oli sitten pois käytöstä siihen asti, että Viasat sai lähetettyä uudet vastaanottimet kaikille näille käyttäjille, ja käyttäjiä oli tosiaan Ukrainan lisäksi aika paljon muuallakin Euroopassa. Muut operaatiot nyt on sitten ehkä ollut vähän enemmän pienimuotoisempia, mutta tavallaan sitä on ollut, ja Ukraina on ymmärtääkseni myös vaikuttanut sitten kyllä venäläisiä järjestelmiä vastaan niin kyberillä kuin elektronisella sodankäynnillä, mutta siitä löytyy vähän huonommin julkisesti tietoa, mutta viitteitä on, että se ei ole pelkästään ollut yksipuolista tämä niin sanottu avaruussodankäynti. Varmaan tämä kaupallisen avaruustoiminnan merkitys säilynee muissa tulevaisuuden konflikteissa, mutta kaikki tietenkään, mitä nyt on Ukrainassa tapahtunut, niin tämä ei ehkä voi suoraan yleistää. Yksi erityispiirre, mikä tässä varmaan on geopoliittisesti, on se, että tavallaan Ukraina on yksin taistellut Venäjää vastaan, että se on ollut tietyllä tavalla kuitenkin rajoittunut konflikti. Mä mainitsin aikaisemmin, että jos olisi joku laajempi konflikti, niin silloin tämä niin kuin palveluiden kysyntä niin kuin jakautuisi paljon laajemmalle alueelle vaikka Euroopassa. Ja se, että miten hyvin nyt Ukraina on kyennyt näitä kaupallisia palveluita hyödyntämään, niin siinä on yksi syy on ollut se, että tavallaan niillä on ollut käytännössä kaikki länsimaiset palvelut käytettävissä, ja niitä on priorisoitu sinne. Jos meillä olisi joku laajempi konflikti Euroopassa, niin se palveluiden käyttäjät jakaantuisi myös paljon laajemmalle alueelle, ja ei voi niin kuin nähdä, että ehkä yksittäisellä valtiolla olisi pääsy sitten ihan samankaltaisiin suorituskykyihin kuin Ukrainalla on nyt ollut. No noissa kuvissa on sitten erinäköistä uutisista, sekä tavallaan niin kuin ehkä hyviä että huonoja asioita näistä niin kuin yritysten ratkaisuista tai roolista. Ukrainahan on ihan julkisestikin kiitellyt paljon Starlinkia siitä, että miten on sen niin kuin tietoliikenne järjestelmää kyennyt hyödyntämään ihan niin kuin siviiliyhteiskunnan tukena, mutta myös sotilasoperaatioissa, mutta sitten vastaavasti tavallaan siitähän on lehdissä vuosien varrella montakin kertaa menty edestakaisin, että välillä Elon Musk on kieltänyt, että sitä ei saa käyttää Venäjän puolella toteutettaviin operaatioihin ja niin ja näin, ja se on tietenkin ikävä riippumus, jos tällainen niin kuin yksittäisen yrityksen omistajan päätökset rajoittaa sitä, että miten sitä voi käyttää. No, suomalainen ICEYE on ollut paljon esillä, ICEYE on toimittanut Ukrainalle dataa, ja Ukraina on ICEYEtakin paljon kiitellyt tästä. Oliko se noin tuossa vuosi sitten keväällä uutisoitiin sitten tästä, että tavallaan Yhdysvallat lopetti tämän tiedustelutiedon jakamisen Ukrainaan. Siinä uutisissa se ei ehkä ihan selvinnyt niin hyvin, että nythän tässä oli kyse, että kun Yhdysvallat lopetti sen kaiken tiedustelutiedon jakamisen, niin he lopetti myös niiden satelliittikuvien jakamisen, mitä Yhdysvallat oli itse ostanut, niin ne ei jakanut niitä enää eteenpäin Ukrainalle. Mutta sellaista päätöstä ei missään vaiheessa tehnyt, että tavallaan yhdysvaltalaisyritykset ei olisi saanut suoraan Ukrainalle myydä tiedustelukuvia, mutta ehkä Ukrainalla ei myöskään sitä budjettia ollut massamaisesti niiden ostamiseen, eli se käytännössä se vaikutus oli se sama, mutta se, että tavallaan esimerkiksi nyt Yhdysvallathan olisi voinut poliittisesti kieltää myös kaiken kuvien myynnin Ukrainalle, mutta sitä ei tosiaan vielä onneksi tehty. No sitten on ollut indikaatioita myös, että venäläiset on kyennyt käyttämään näitä erilaisia kaupallisia palveluita. Tuossa on nyt niin kuin Airbusin
kuvista on ollut otsikoita, että tavallaan niitä olisi mahdollisesti käytetty, jos ei maalittamiseen, niin ainakin vaurioiden arviointeihin iskun jälkeen, koska ne tavallaan kuvat, mitä on tilattu millä ajankohdalla, niin on täsmännyt aika hyvin siihen, kun Venäjä on iskenyt johonkin kohteeseen. Pakotteethan tietenkin vaikuttaa näihin, mutta kuinka aukottomasti sitten tavallaan pystytään estämään kaikkien peiteyritysten kautta tapahtuvat ostot ja muut, mutta varmasti viivettä siihen joka tapauksessa tulee. Ja samoin on ollut paljon indikaatioita, että Venäjä on sitten kyennyt esimerkiksi myös Starlinkia itsekin hyödyntämään, että on kyennyt niitä vastaanottimia jostain hommaamaan. No viimeisenä vähän sitten johtopäätöksiä, pientä kertausta tuossa, niin kuin sanoin, niin nämä ulkoistamisen hyödyt on hyvin samankaltaisia kuin muilla ostopalveluilla. Se ei tähtää pelkästään siihen kustannustehokkuuteen, vaikka sekin jollain osa-alueella on merkittävä, mutta ihan niin kuin aidon oikeasti tarjolla on merkittäviä suorituskykyjä, mitä ehkä asevoimien omilla järjestelmillä ei kyetä enää suorittamaan tai saamaan samanlaista. Toki niin kuin ehkä sotilassatelliiteille se absoluuttisesti tarkimmat kuvat tulee edelleen sieltä, suojatummat tietoliikenneyhteydet voi tulla sieltä, mutta se tavallaan massa, kuinka paljon kuvia esimerkiksi kaupalliselta puolelta voidaan saada, tai mikä se niin kuin tietoliikennekapasiteetti on kaupallisella puolella, niin sitä ei niin kuin edes Yhdysvallat kykene asevoimilla tavallaan vastaamaan siihen kaupalliseen tarjontaan. Ja mitä tästä nyt ehkä sitten pitäisi päätellä on se, että näitä kannattaa hyödyntää niillä osa-alueilla, missä se kyetään tekemään liian suurta riskiä tai ottamatta liian suurta riskiä, mutta sitä niin kuin riittävää omavaraisuutta pitäisi kyetä niin kuin ylläpitämään ja sitten täydentää sitä kaupallisilla palveluilla. Ja se riittävä omavaraisuus sitten riippuu siitä valtion tahtotilasta ja muista resursseista tietenkin, että siihen ei sitä niin kuin yhtä oikeaa ratkaisua ole. Ja varmasti eittämättä tämä yritysten rooli sitten osana kansallista turvallisuutta kasvaa ja tavallaan kuinka se sitten yritysten ja asevoimien välinen yhteistyö, varautuminen, riippuvuuden hallinta tullaan tulevaisuudessa tekemään, niin se on varmaan yksi tulevaisuuden kysymys. Mutta tässä lienee muutama minuutti vielä kysymyksillekin, jos sellaisia tulee. Joo, kiitoksia Juuso, ja kysymyksiin on hyvin aikaa. Otetaan tuolta niin ensimmäinen. Odota hetki. Joo, kiitoksia Juuso. Hieno katsaus. Millä tavalla Kiina, sinä et tässä sitä maininnut, että voitko muutamalla sanalla Kiinaa vähän arvioida, miten sen kehitys on ja miltä se näyttää siellä? Joo, mä en Kiinaa enkä suoranaisesti Venäjääkään tässä niin paljon käsitellyt, koska siellä se kaupallistumisen käsite on ylipäätänsä niin erilainen, että mä tarkastelin lähinnä sitä länsimaista, mutta kyllähän Kiinan avaruustoiminta kasvaa hyvin vahvasti ja Yhdysvallat esimerkiksi pitää niin kuin Kiinaa ainoana niin kuin lähes vertaisena avaruustoiminnassa, että Venäjä tavallaan on, vaikka on eittämättä edelleen yksi suurista avaruusvaltioista, niin se on jäänyt niin kuin selkeästi kolmanneksi, että kyllä niin kuin Yhdysvallat ja Kiina on ne kaksi suurinta avaruustoimijaa tällä hetkellä. Kiinalla on aika paljon vaihtelua myös sisäisesti, että tavallaan ne on joillain avaruustoimintoaloilla tosi vahvoja, esimerkiksi niiden niin kuin satelliittikuvauskyky on aika kehittynyt ja siinä ne varmaan vastaa aika jopa ehkä lähelle sitä, mitä Yhdysvallat pystyy tekemään, mutta sitten taas tietyillä osa-alueilla ne on huomattavasti jäljessä, että mä en sanoisi, että ne niin kuin ainakaan vielä Yhdysvaltojen rinnalla on, mutta tavallaan ne on viimeisen 10-15 vuoden aikana kyllä kehittynyt hirveän vahvasti ja jonkinnäköinen ehkä voimannäyttöhän se on, että kun kaikki muut valtiot käytännössä toimii yhdessä tuolla kansainvälisellä avaruusasemalla, joka silloin 90-luvun lopulla on laukaistu, niin Kiina on ainoa valtio tällä hetkellä, jolla on oma jatkuvasti miehitetty avaruusasema. Hyvä, kiitos. Muita kysymyksiä? Joo, kiitoksia esityksestä. Jäin miettimään tuossa tätä riippuvuussuhdetta ja nimenomaan Suomen puolustusvoimat osana NATOa ja sitä, että tietolähteet voidaan pistää kiinni. Minkälainen riippuvuus itse asiassa meillä tällä hetkellä on tiedonsaantiin ja toiseksi kuinka paljon pitäisi hankkia niin kuin ennen kriisin kehkeytymistä niin tietolähteitä tulevaa kriisiä varten, ja onko Suomella siihen edes edellytyksiä?
No tähän on varmaan vaikea sanoa mitään yhtä yksittäistä vastausta, koska se ensinnäkin riippuu niin paljon eri osa-alueista, mutta jos puhutaan nyt ehkä tuossa niin kuin satelliittikuvauksesta nimenomaan yhtenä tiedon hankinnan lähteenä, niin siinähän Suomen tilanne on itse asiassa aika hyvä, kun tämä ICEYE, joka on siis globaalisti markkinajohtaja näissä pienissä niin kuin tutkasatelliiteissa, ja he operoi tällä hetkellä noin, mitäköhän nyt sanoisin, 4 vai 50 SAR-satelliitin tällaista konstellaatiota, niin Suomen avaruus- ja valmiuslakien perusteella Suomen viranomaisilla on etuosto-oikeus kaikkeen suomalaisten avaruusalan kaukokartoitusyritysten tuottamaan dataan poikkeusoloissa. Eli siltä osilta voisi nähdä, että niin kuin siihen liittyen meillä on itse asiassa aika hyvätkin edellytykset toimia, mutta sitten taas eihän meillä esimerkiksi Suomessa ole yhtäkään niin kuin satelliittitietoliikennettä palveluita tarjoavaa yritystä, eli sen osalta me ollaan sitten niin kuin huomattavasti enemmän tyhjän päällä, näin niin kuin yhtenä esimerkkinä, ja sitten näillä kaikilla muilla osa-alueilla niin se vaihtelu on aika suurta, mutta nimenomaan tästä niin kuin tiedustelun näkökulmasta tilanne on kohtalaisen hyvä. Itselläni olisi kysymys tähän, kun nyt sitten näitä tulevaisuuden puolustusmenoja ja puolustusta tukevia menoja mietitään, eli tämä 1,5% bruttokansantuotteesta, ja täällä tekoäly mainitsee, että käyttökohteena tälle 1,5% voisi olla investoinnit kriittiseen infrastruktuuriin, toimitusketjujen varmistamiseen, digitaalisiin verkkoihin ja huoltovarmuuteen ja sitten sotilaalliseen liikkuvuuteen. Mutta onko tässä, kun mietitään, niin esitit asevoimille, että niin kuin palvelun tuottamisen avaruuspalveluihin ja vastaaviin liittyen, niin avaruus liittyy myös tähän 1,5%. Pitäisikö jonkun väitöskirjatutkijana vetää myös se kokonaisuus niin sanotusti hanskaan? No se on hyvä kysymys, ja varmasti siellä niin kuin, hyötyä olisi saatavissa ja tavallaan miksei sitä voisi käyttää, että ehkä jos mä mietin nyt puolustusvoimien näkökulmasta, niin nythän tässä viime vuosina on niin kuin alettu panostamaan avaruustoimintaan, mutta varmaan tässä näkyy tietyllä tavalla niin kuin monella muullakin osa-alueella se henkilöstön puute, ja etenkin avaruuden osalta, kun meillä ei ole kovin pitkään ylipäätänsä puolustusvoimissa ollut päätoimisia avaruushenkilöitä, niin tavallaan se, että me ostetaan ja hankitaan jotain, niin se vaatii kuitenkin sitä aika pitkää suunnittelua, että tavallaan kyetään tekemään niitä järkeviä päätöksiä ja kilpailuttamaan asioita, ja tässä on varmaan yhtenä pullonkaulana on se henkilöstö, että tavallaan jos ei meillä lähivuosina ole ihmisiä tekemään sitä, niin niitä hankintoja on vaikea tehdä, mutta jos joku tällaista väitöskirjaa innostuu tekemään, niin se varmasti tietenkin tukisi tätä prosessia. Joo. Kiitos. Ja koska muita käsiä ei näytä ylhäällä olevan, niin annetaanpa Juusolle aplodit. Hyvä. Ja seuraavaksi niin meillä on vuorossani kapteeniluutnantti Jaakko Wilander. Hän on filosofian maisteri Kyberistä. Sitten hän on filosofian maisteri turvallisuuden ja strategisen analyysin maisteriohjelmasta. Toki hän on myös sotatieteiden maisteri. Ja tällä hetkellä hän on sotatieteiden tohtoriopiskelija. Ja hänellä erityisenä kiinnostuksena on nykyaikainen sotataito, erityisenä osaamisalueena tiedustelu, kyber- ja erikoissodankäynnin alat. Ja hän kuvailee itseään arkkityypiltään enemmän filosofina kuin vain sotilaana tai tutkijana. Ja tässä on mainittu, että niin vapaa-ajalla hän rentoutuu painin, kestävyysurheilun ja runouden parissa, mutta itselleni tuli mieleen, että tuommoinen väitöskirjan tekeminen, niin se on varmastikin niin kestävyyslaji, se on varmaankin painimista niin tutkimusongelmien kanssa, ja kyllä siinä pitää olla myös jonkin asteinen niin kuin runoilija tai sanahallussa. Jaakko, ole hyvä. Hyvät naiset ja herrat, tosiaan Wilanderin Jake tulin kertomaan teille ensinnäkin hybridistä sodankuvasta, niin kuin tuossa otsikossa näkee, ja siihen käytän
aavistuksen aikaa sen kuvailemiseen. Kuitenkin kyse on käsitteestä, joka herättää ainakin vähintäänkin keskustelua, mutta ehkä jonkun verran myöskin tunteita, ja ei kuulu ehkä niin kuin puolustusvoimien viralliseen käsitteistöön edes, mutta vaatii tässä yhteydessä pikkasen käsitteen määrittelyä. Se lisäksi puhutaan varsinaisesta tutkimusaiheesta, eli erikoisjoukoista ja niiden hyödynnettävyydestä tässä hybridivaikuttamisen vastaisessa toiminnassa. Ja sitten vielä lopuksi niin mainitsen vähän tämmöisiä kehitysehdotuksia, joita sitten omassa tutkijankammiossani on rustannut. Tuossa kun mainittiin, että on luonteeltaan ehkä jonkunnäköinen filosofia, niin ne puheet jollain tavalla lunastaa. Eli aloitetaan ihan tuolta niin sanotusti takamatkalta ja lainataan Friedrich Nietzsche, joka toteaa, että olen luonnostani sodan kaltainen tai sotaisa ja hyökkääminen kuuluu vaistoihini. Ja varmasti Friedrich Nietzschellä oli paljon myöskin muita vaistoja, mitä kaikilla ihmisillä ei välttämättä ole, mutta mun mielestä tämä lainaus alleviivaa hyvin paljon semmoista tendenssiä, mitä meillä ihmisinä on olemassa. Ja yksi sosiologian tai sosiaalipsykologian tutkija tykkään paljon lainaa on tämmöinen kuin Henry Teufel, joka on koulupoikakokeissaan osoittanut, että se, että kaksi ihmisryhmää ryhtyy vastakkainasetteluun, niin se ei edellytä oikeastaan mitään semmoisia ulkoisia piirteitä tai oikeastaan mitään sisäisiäkään piirteitä, vaan pelkkä tämmöinen näennäinen jakaminen kahteen ryhmään, niin saa nämä toimimaan jopa epärationaalisesti toisiaan vastaan. Ja tämä on tämmöinen, mikä on paitsi filosofiassa, niin varsinkin sosiologiassa ja sosiaalipsykologiassa ja varmaan kaikilla melkeinpä tieteenaloilla niin kirvoittanut keskustelua siitä, että miksi ihmiset tämmöiseen toimintaan ryhtyy. Ja tämä on myöskin sitten kaiken pahan alku ja juuri myös siihen, että miksi meillä on tämmöinen ilmiö kuin hybridivaikuttaminen. Eli tavallisesti me halutaan ajatella, että meillä on sota ja sitten meillä on rauha ja nyt ainakin vuoteen 2014 tai ehkä viimeistään 22 vuoteen asti niin saatiin elää semmoista kohtalaisen rauhaisaa ajanjaksoa täällä meillä lännessä ja se rikkointui nyt sitten tämän Venäjän suurhyökkäyksen seurauksena. No, todellisuus on kuitenkin tarinaa ihmeellisempi ja nyt varsinkin ilahduksekseni on seurannut myöskin Naton doktriinissa ilmenevää ja käytettävää terminologiaa. Tähän viitattiin myöskin tässä Juuson esityksessä, niin puhuttiin kilpailujatkumosta ja itse olen käyttänyt tämmöistä termistöä kuin konfliktijatkumo ja tällä pyrin sitten kuvaamaan sitä omaa niin kuin filosofista asettautumista tähän käsitekenttään ja itse kuvaan tätä meidän sisäsyntyistä tendenssiä niin voimalla. Eli meillä on jonkunnäköinen sisäsyntyinen voima, joka saa meidät käymään taisteluun tai kilpailemaan toisemme vastaan. Ja tästähän on, jos luetaan poliittisesta realismista, niin sehän on niin kuin perusfundamentti siinä aatesuunnassa, että meillä on taipumusta käydä kamppailua keskenään, ja myöskin, koska aina on pakko siteerata Clausewitzia, niin Clausewitzin pyhään kummalliseen merkilliseen kolminaisuuteenhan kuuluu myöskin tämä kansakuntien sisässä itävä sisäsyntyinen vihollisuus, joka saa sitten käymään taiston toisiaan vastaan. Ja tämä näyttäytyy täällä jatkumossa sillä tavalla, että meillä on perusasetelma, meillä on kilpailu, on ikään kuin perusasetelma kaikkien ryhmien välillä. Ja se saa meidät käymään sitten viime kädessä niin ryhtymään avoimeen konfliktiin ja sotaan toisiaan vastaan. Ja sitten siinä ikään kuin väliaskelmina on erinäisiä vaiheita, joissa tapahtuu yhtä sun toista. On ottanut tähän pikkasen enemmän tämmöistä detaljitasoa, ja tarkoitus ei ole mennä yksityiskohtiin siitä, mitä näillä kaikilla tarkoitetaan, mutta lyhykäisyydessään niin kilpailu on niin sanotusti se perusasetelma, missä kaikki intressiryhmät pyrkii keskenään maksimoimaan oman vaikutusvaltansa, ja sitten kun mennään tänne vastakkainasettelun tasolle esimerkiksi, niin silloin joku tietty kiistakysymys nousee esille. Esimerkiksi vaikka EU:n sisällä valtiot pystyy kilpailemaan vaikutusvallasta, mutta sitten kun tulee vaikka joku tietty ristiriita, esimerkiksi vaikka Unkarin kanssa on ollut viime vuosina, niin se tavallaan konkretisoituu. Ja silloin kun mennään kriisiin, niin sanotaanko vaikka, että Unkarin vastakkainasettelu siellä EU:n sisällä se hankaloituu niin siinä määrin, että se vaatii jonkunnäköistä systeemitason oikaisua,
se organismi eli EU kykenee toimimaan tarkoitetulla tavalla, niin silloin mennään niin sanotusti kriisivaiheeseen, eli pitää tehdä jotain. Ja sitten kun mennään avoimeen konfliktiin, niin sitten ruvetaan käyttämään voimaa sen tilanteen ratkaisemiseksi. Ja sitten myöskin lainaan tässä myöskin Nietzsche, joka kirjoittaa muistaakseni kirjassa Ecce Homo, että katso ihminen, eli että vihollisuus ei pääty rauhaan, vaan vihollisuus päättyy ystävyyteen. Joten pitäisi myöskin katsoa tavallaan toiselta kantilta tätä asiaa, eli todellisuudessa kun sota päättyy, niin se ei tuo välttämättä se sen rauhan, mutta se ei tuo sitä kestävää tulevaisuutta. Niin kun katsotaan vaikka Israelin ja Palestiinan välistä konfliktia, niin siellä on käyty 90-luvun ja tämän päivän välillä ainakin 6-7 sotaa, ja niin kuin loppua ei näy, vaan ainoastaan niin kuin ystävyydellä loppuu se sodankäynti, ja siinä sitten näkyy tämä toinen vastapuoli, jossa koalitio, eli käytännössä liittoutuminen on se suurin ystävyyden muoto. No, johtuen siitä vihollisuudesta, niin me seilataan. Nyt on kääntänyt tuon saman mallin tuossa toiselle akselille. Ja mitä yritän tässä sitten tuoda esille on sitä, että meillä on se voima, joka jatkuvasti ajaa meitä tuonne konfliktin suuntaan, ja tuolla harmaalla viivalla konfliktin ja kriisin välissä näkyy se niin sanottu sodan kynnys. No, joku on se voima, joka ajaa meitä koko ajan ylöspäin, ja sitten meillä on kuitenkin vastavoima, joka toimii ikään kuin vastapaineena tälle voimalle, ja mielikuvituksellisesti käytän siitä termiä vastavoima. Ja mun nähdäkseni se koostuu 3+1 keskeisestä tekijästä. Käytetään jo 1700-luvulla muuan filosofi kuin Immanuel Kant kirjoitti teoksessaan Puhtaan järjen kritiikissä tämmöisestä, mistä tänä päivänä käytetään kantilaisen kolmijalan käsitettä. Käytännössä sisältää taloudellisen rauhan ja demokraattisen rauhan periaatteet, ja sitten myöskin kansainvälisten organisaatioiden tuomaan tämmöisen rauhoittavan vaikutuksen. Eli käytännössä tarkoittaa siis sitä, että meillä on taloudelliset insentiivit, demokraattiset insentiivit, myöskin kansainvälisestä järjestelmästä ja lainsäädännöstä kumpuat insentiivit, jotka rajoittaa meidän halua mennä sinne avoimeen konfliktiin. Eli siitä syystä niin niitä nykyisin käydään vähemmän sotia, huolimatta siitä, että Ukrainassa nyt soditaan. Ja sitten vielä, niin kuin sanoin, +1, niin on tämmöinen totaalisen sodan uhka, eli ydinaseen kehittämisen jälkeen niin valtioiden kynnys ryhtyä sotaan on niin kuin korottunut merkittävästi. No, tämä ei kuitenkaan poista sitä voimaa, se ainoastaan rajoittaa sitä, eli meillä on silti tarve kilpailla, meillä on silti tarve saada etua tässä meidän anarkisessa kansainvälisessä järjestelmässä, jolloin se niin sanottu paine, niin se purkautuu niin sanotusti horisontaalisesti. Eli ei enää mennäkään tuonne konfliktia kohti, vaan se paine purkautuu kaikille muille yhteiskunnan alueille. Ja tästä tulee tämä mun 15 Shades of Grey, eli 15 eri harmaan vaihetta. Tuossa näkyy 14 vaan, mutta symmetrian takia se näyttää nyt täältä. Ja tämä jaottelu myöskin tuon hybridiosaamiskeskuksen laatimaan jaottelu, jota on sitten aavistuksen vielä täydennetty. Eli meille tulee kulttuurista vaikuttamista, meille tulee kybervaikuttamista, meille tulee vaikuttamista, joka suuntautuu avaruudesta tai avaruusdomeeniin. Meillä on rikollisuuden kautta syntyvää vaikuttamista, meillä on diplomaattista painostusta, meillä on tiedustelullista painostusta, ja kaikkia näitä keinoja yritetään käyttää sitten meihin painostamiseen. Ja tämän lisäksi, mikä tätä tavallaan voimistaa tänä päivänä, niin siihenkin on olemassa erilaisia ilmiöitä, ja aika niin kuin oikeastaan ajankohtainen tapa havainnollistaa, että tätä on Tšernobylin ydinvoimaonnettomuus. Eli 2 päivää päälle 20 vuotta sitten niin Tšernobylissä räjähti ydinvoimala, ja silloin samana vuonna muuan Ulrich Beck kirjoitti teoksen, jossa nosti esille tämmöisen käsitteen kuin riskiyhteiskunta. Eli meillä on yhteiskunta rakentunut sillä tavalla tänä päivänä globalisaatio ja muiden ilmiöiden ansiosta, että se helpottaa käytännössä tämmöistä vaikuttamista ihan eri skaalassa kuin mitä ihmiskunnan historiassa on aikaisemmin pystytty. Et vaikka tämmöistä harmaata vaikuttamista, hybridivaikuttamista aiemmin ollut, niin se mittakaava on tänä päivänä aivan täysin eri.
tänä päivänä oikeastaan niin ei tarvitse puhutakaan enää ehkä riskiyhteiskunnasta, mitä meille voi tapahtua, vaan mitä riskejä meille vihamieliset maat pystyy hyödyntämään vaikuttaakseen ja painostaakseen meihin. No miksi erikoisjoukot? Ehkä tämmöinen niin kuin yleinen tapa, millä mä pyrin kuvaamaan erikoisjoukkoja, on se, että jos meillä on puolustusjärjestelmä, joka muodostaa tämmöisen sammion tai kulhon, niin meillä on ne isot monoliitit, ilmavoimat, tiedustelu, maavoimat, jotka muodostaa sen ison kokonaisuuden, jolla ratkaistaan valtaosa niistä kysymyksistä, mitä puolustusjärjestelmän tulee pystyä käsittelemään. Sitten meillä on aselajit, muut tukevat toiminnallisuudet, jotka täyttää pienen osan sitä. Mutta sitten tulee nämä visaiset pirulliset pienet ongelmat, johon ei ole suoraa ratkaisua puolustusjärjestelmässä, välttämättä minkään ministeriön toimivallan alaisuudessa suoraan, jolloin erikoisjoukot on se niin kuin linkkuveitsi, sveitsiläinen linkkuveitsi, johon pyritään vastaamaan, tai joka kykenee ehkä tekemään jotain. Ja nimenomaan tämän takia on ajateltu myöskin ihan Naton erikoisjoukkodoktriinista lähtien, että erikoisjoukot on jostain syystä sopiva menetelmä tai väline hybridivaikuttamisen vastaiseen toimintaan. No, tietysti skeptikkona niin pitää pystyä asiaa myös tutkimaan, että se ei riitä, että se kirjoittaa doktriinin, vaan pitää tehdä selvityksiä siitä, että mikä on oikeasti se kyky, ja varsinkin kun puhutaan Naton erikoisjoukoista, niin mikä on oikeasti se kyky tarjota sitä tukea, ja millaisia rajoitteita siihen mahdollisesti liittyy. Ryhdyin siis tutkimaan asiaa, ja 3 päätutkimuskysymystä muodostin. Näistä ensimmäinen oli tarkoituksena selvittää myöskin se, että mitkä näistä 15 mainitusta osa-alueesta niin muodostaa sitä suurinta uhkapotentiaalia nyt ja sitten mahdollisesti myös tulevaisuudessa. Sitten pyrin selvittämään, että soveltuuko suomalaiset erikoisjoukot, ja kun puhun tästä tapauksessa suomalaisista erikoisjoukoista, puhun sekä puolustusvoimien, poliisin että rajavartiolaitoksen erikoisjoukoista, sekä sitten Naton erikoisjoukot, niin soveltuuko ne hybridivaikuttamisen vastaiseen toimintaan. Ja sitten viimeisenä kysymyksenä, niin miten tätä hyödynnettävyyttä voitaisiin tulevaisuudessa parantaa. Lyhyesti tutkimusmenetelmistä, niin noin tusinan verran hypoteeseja, ja sitten niitä testattiin määrällisesti ja laadullisesti. Aineistonkeruu toteutettiin niin 3 kierroksen Delfoi-tutkimuksena, ja siinä oli 50-henkinen paneeli, johon kuului 3 eri viranomaista, 7 eri ministeriötä, ja sitten ulkomailta niin lukuisia eri maita, ja pyrittiin tällä että ei nimenomaan ei oteta pelkästään sieltä sotilaalliselta ulottuvuudesta niitä vastoja, että vältytään jonkinlaiselta kaikukopalta. Sitten kun mennään varsinaisiin tuloksiin, niin tämmöisiä merkittäviä eroja, mitä siinä näkyi, niin ehkä yhteistä oli se, että keskeisimpinä vaikuttamisen menetelminä tai uhkaavimpina vaikuttamisen menetelminä nähtiin informaation vaikuttaminen ja kybervaikuttaminen oikeastaan kummassakin, sekä kansallisessa että tässä NATO-ulottuvuudessa. Sen lisäksi niin Suomen tai kansallisten vastaajien osalta niin erityisen uhkaavana nähtiin infrastruktuurin kohdistuva vaikuttaminen tai infrastruktuurin kautta tapahtuva vaikuttaminen. Ja tässä vielä huomionarvoista on se, että ennen näitä Eagle S ja muita kaapelin repimiskeissejä, niin tämä aineisto on kerätty ennen sitä jo. Eli jo siinä vaiheessa nähtiin, että ne on tämmöisiä keskeisiä niin uhkatekijöitä. Varmastikin johtuen siitä, että rajaa on aika paljon yhteistä ja ollaan sillä tavalla aika paljon haavoittuvampia sen tyyppiselle vaikuttamiselle kuin valtaosa muista NATO-maista. Mitä oli sitten yhteistä niin oli tämä informaatio- ja kybervaikuttaminen, ja erityisesti tuolla NATO-puolella niin korostui sitten informaation vaikuttaminen. Ja miten tämän on perustellut itselleni on se, että siinä, missä informaatiovaikuttaminen on suomalaistain haitallista, niin Naton kannalta se on eksistentiaalista. Käytän tässä vertausta painiin. Minulla on yksi ystävä, joka aina sanoo, että jalkalukkoa ei tarvitse taputtaa, ellei usko, että ne toimii. Ja sama perustuu oikeastaan tuohon NATOon, että se on oikeastaan pelote aina niin pitkään kuin siihen uskotaan. Ja sotilaallisesti Venäjä on äärimmäisen epätodennäköistä, että Venäjä kykenisi koskaan nujertamaan
tai romuttamaan NATOa sotilaallisesti, mutta informaatioulottuvuudessa rapauttamalla uskoa sen pidäkkeeseen ja sen toimivuuteen, niin se kykenee varsin hyvin, tai on varsin realistista, että siinä tapauksessa NATO uskottavana turvallisuustoiminen lakkaa olemasta. Suomelle informaatiovaikuttaminen ei ole niin eksistentiaalinen kysymys, ja aikaisempaa tutkimustietoa perustuen niin pidetään myös suomalaisia varsin vastustuskykyisinä tämmöiselle informaatiovaikuttamiselle, johtuen varmaan monesta asiasta, kuten geneettisestä ylivertaisuudesta. Lisäksi niin vastavuoroisesti korostuu tuossa tuo sotilaallinen ulottuvuus, joka Natossa nähdään sitten taas varsin maltillisena uhkana ja johtuu nimenomaan tästä kaikkien jäsenmaiden yhteisestä puolustuskyvystä versus sitten mikä on meidän suomalaisten kansallinen puolustuskyky noin 130-140 miljoonan ihmisen maata kohtaan. Ja sitten kyber oikeastaan nousee esille tuolla kummassakin, ja mä tykkään jonkun verran kyberin parissa työskennelleenä, niin kun sitä ympäristöä tarkastelee, niin mun mielestä se kuvaa kaikista parhaiten oikeastaan tätä meidän kansainvälistä järjestelmää, sitä anarkista tilaa, jossa me eletään. Eli aika harvoin rajojen yli tapahtuu mitään sotilaallisen voimaan käyttöön viittaavaa tai mitään kovin fyysistä, tämmöistä konkreettista, tai mietitään niin kuin, mitä muissa domaineissa tapahtuu, se on aika harvinaista. Mutta sitten kun ruvetaan tarkastelemaan sitä kyberulottuvuudessa tapahtuvaa vaikuttamista, niin se on päivittäistä, ja se on käytännössä täysin rajoittamatonta, ja lähtökohtaisesti mailla ei myöskään ihan hirveästi ole intressejä rajoittaa sitä, koska se on tehokasta, se on halpaa, ja siitä on helppo ikään kuin päästä kuin koira veräjästä, koska attribuointi on vaikeaa. No sitten kun ruvetaan katsomaan, että missä erikoisjoukkoja kyetään hyödyntämään näistä osa-alueista, tämä pohjautuu skenaariotyöskentelyyn, mitä siinä Delfoi-paneelissa on tehty, ja sen lisäksi on arvioinut tämmöistä niin kuin relevanttiutta, eli tavallaan jos ajatellaan, että jos joku asia ei muodosta merkittävää uhkaa, niin se, että kykeneekö erikoisjoukot toimimaan sillä alueella, niin se ei ole ikään kuin se ei ole relevanttia. Eli ainoastaan semmoisiin realistisiin uhkiin vastaaminen niin tekee sen relevantiksi. Ja niin kuin tästä näkee, niin tuossa keskellä oleva oranssi viiva niin kuvaa sitä, että miten hyvin käytännössä kaikki oikealla puolella tarkoittaa, että on keskimääräistä paremmin hyödynnettävissä ja kaikki vasemmalla puolella on keskimääräistä huonommin hyödynnettävissä. Ja tuosta kun katsotaan oikealle puolelle, niin noin puolissa osa-alueista niin kansallisilla erikoisjoukoilla on todettu hyödynnettävyyttä, erityisesti sotilaallista hybridivaikuttamista, terrorismin välitteistä hybridivaikuttamista tai tiedollista hybridivaikuttamista vastaan. Ja sitten taas NATO-erikoisjoukoista puhuttaessa, niin se on huomattavasti rajoitetumpaa se hyödynnettävyys. Ja sen lisäksi, että se on niin kuin yleisesti rajoitetumpaa, niin niistä hyödynnettävyyttä on myös paljon suppeammin eri osa-alueilla. Ja tämä nyt ei varmaan tule kenellekään suurena yllätyksenä, mutta nyt se on ainakin tutkimuksellisesti todettu, ja ainakin pystyy sitten viittaamaan johonkin. Mitä muita havaintoja tein tässä tutkimuksen aikana, niin hyödynnettävyys on suurinta erikoisjoukkojen tiedustelu- ja tukitehtävissä, eli karkeasti voidaan jakaa tehtävät taistelu-, tiedustelu- ja tukitehtäviin, niin tämmöisiin niin kuin ei-kineettisiin tehtäviin, niin se hyödynnettävyys oli kaikkein suurinta, koskee sekä kansallisia että kansainvälisiä toimijoita, mutta erityisesti kansainvälisistä toimijoista puhuttaessa, niin se oli sitäkin rajoitetumpaa varsin ymmärrettävistä syistä. Sitten kansalliset erikoisjoukot oli kaikista relevantimpia, niin kuin tuossa kävi jo ilmi, ja sitten kansallisissa suorituskyvyissä, eli kun puhutaan poliisin, puolustusvoimien, rajan erikoisjoukoista, niin niiden välillä vallitsi tämmöinen toimivaltuusristiriita. Eli monessa skenaariossa, jossa
jollakin viranomaisella tai jollain erikoisjoukkotoimijalla, vaikkapa rajalla, oli kaikista parhaimmat toimivaltuudet, niin niillä ei välttämättä yksinään riittänyt resurssit reagoida siihen. Ja nyt jos me katsotaan vaikka Eagle S-caseä, niin ihan julkisuuteen tulleiden tietojen perusteella ne vaikuttaisi siltä, että kyseessä oli rajajohtoinen tehtävä tai poliisijohtoinen tehtävä, johon osallistui operaattoreita eli ampujia poliisista ja rajavartiolaitoksesta, ja sitten siihen osallistui helikoptereita puolustusvoimista. Ja kertoo siis siitä, että meillä on niin väistämättäkin niin tarve hyödyntää hyvin niin kuin notkeasti eri viranomaisten kykyjä. Sitten jos mennään vielä johtopäätöksiin, niin käytännössä kahteen pääkategoriaan niin on nyt koostanut nämä tutkimuksessa tehdyt johtopäätökset. Ja tässä niin painottuu sekä tämä kansainvälinen erikoisjoukkoverkosto, miten sitä pystytään hyödyntämään, eli NATO-viitekehystä, mutta ei pelkästään NATO-viitekehystä, ja sitten myöskin kansallista erikoisjoukkoverkostoa, eli miten voidaan joustavoittaa ja ketteröittää eri erikoisjoukkoviranomaisten tai toimijoiden välistä yhteistyötä. Ja silloin kun puhutaan tästä kansainvälistä verkostosta, niin siinäkin pitää nähdä oma arvonsa, että kun me helposti ketkä on sotilaita, niin miettii kansainvälistä yhteistyötä, niin Naton kautta toki yhteistyöstruktuureita on paljon muitakin, ehkä kaikista päällimmäisenä tai lähimpänä esimerkkinä Nordefco, mutta myöskin sitten Rajavartiolaitoksella on Frontexin kautta omat liityntäpintansa, ja sitten poliisilla niin tämmöisen Atlas-verkoston, joka on Euroopan laajuinen poliisien valmiusyksiköiden ja erikoisjoukkojen verkosto, niin mahdollisuus kanavoida lisää tälle rumasti sanottuna suorituskykyä ei oikein tarkoita mitään, mutta paremman sanan puutteessa. No sitten kun me katsotaan, mitä kansallisesti tai kansainvälisesti niin on mahdollista tehdä, ja nythän minä tutkijana en ota kantaa siihen, että mikä on järkevää, mihin riittää rahat tai mikä on laillisesti mahdollista, vaan operaatikkona niin katson pelkästään sitä mikä, jos olisi tämmöinen niin kuin operaatikon karkkimaa, niin mitä kaikkea voisi esimerkiksi tehdä. Nythän on jo niin, että kun siirtyminen on tapahtunut Norfolkin alaisuuteen ja erilaisia komponenttitason johtoportaita perustetaan sinne Norfolkin alaisuuteen, niin yksi tämmöinen kehityssuunta, jota on tuossa tutkimuksessa ehdottanut, niin tehdäkseen yhteistoiminnasta joustavampaa, niin pitäisi tehdä pohjoismaista yhteistyötä myös tässä erikoisjoukkoviitekehyksessä mahdollisimman orgaanisesti niin komponenttitasolla. Eli kun Natolla on tapana organisoida joukkojaan, niin puolustusharakohtaisten johtoportaiden alaisuuteen, niin yhtä lailla niin erikoisjoukot nähdään Natossa tämän tyyppisenä toimijana, eli puolustushaaraan verrattavana toiminnalla, jolla on oma komponenttitason johtoportaansa. Ja tämä tietysti mahdollistaa monenkinlaista integraatiota, mutta mikä myöskin pystyisi tarjoamaan tämmöisessä pohjoismaisessa viitekehyksessä, niin lisäarvo on se, että meillä olisi olemassa tämmöisen matalamman kynnyksen menetelmiä tehdä sitä yhteistyötä jo myös niin kuin rauhan aikana. Ja tähän on nostanut tämmöisen mallin, mitä eräs toinen tutkija on aikanaan nostanut esille, eli käytännössä tämmöisen Combined Joint Interagency Special Operations Task Force, eli käytännössä tämmöisen monikansallisen ja moniviranomaistoimijan, joka pystyisi ottamaan johtoonsa tarvittaessa niin eri maista ja eri viranomaisista niin erilaisia joukkoja jonkun tietyn ongelman ratkaisemiseksi. Ja
hyviä puolia tavallaan tässä on se, että tässä ajattelumallissa on se, että meillä niin kuin hybridivaikuttaminen harvoin on kansallisesti kohdistunutta, vaan ne samat ongelmat, mitkä liittyy meihin, niin liittyy sitten monesti muihinkin alueellisiin toimijoihin. Ja tämmöisellä ratkaisulla pystyttäisiin luomaan semmoinen räätälöity malli, joka tarvittaessa voitaisiin yksinkertaisella valmiuden säätelyllä tai välttämättä edes valmiuden säätelyllä, vaan yksinkertaisilla toimilla niin pystyisi koordinoida sitä toimintaa kansainvälisesti. Ja mahdollistaisi tietysti omalta osaltaan myöskin sitten tämmöisen asteittaisen voiman kasvattamisen sitten kriisiorganisaatioon. Ja yksi tämmöinen ongelmakohta, mutta asia, jota tämä myöskin palvelisi, olisi se, että jos me pystytään rauhan aikana me hyödyntämään resursseja tai hyödyntämään toimivaltuuksia niin kuin yli kansainvälisten tai viranomaisrajojen, niin se palvelee myös sitä varsinaista kriisitilannetta. Että jos me nyt eletään tilanteessa, jossa ei ole niin paljon kuitenkaan hybridivaikuttamista, ja sitten kun lähdetään eskaloimaan tai kävelemään pitkin sitä konfliktin jatkumoa, niin meillä on olemassa valmiiksi mallit siihen, että jos meille tulee vaikka norjalainen mies tai nainen tai norjalainen sotilas tulee Suomen maalle ja hänen pitää pystyä tukemaan meidän hybridivaikuttamisen vastaisia toimia, niin meillä on olemassa laillinen mandaatti siihen, ja näin niin kuin teknisestä näkökulmasta niin en usko, että se on ihan hirveän epätodennäköistäkään. Ja vastaavanlaisiahan niin kuin muissa puolustushaaroissa, käytän nyt röyhkeästi erikoisjoukoista puolustushaaranimitystä, mutta ilmavoimien näkökulmasta ja myöskin merivoimien näkökulmasta, niin ainakin julkisuuteen tulleiden niin aiesopimusten ja muiden perusteella vaikuttaa siltä, että tämmöistä niin kuin syvempää integraatiota haluaa tehdä, ja mä en näe, etteikö erikoisjoukot voisi olla semmoinen myös, jossa se verkostomainen kansainvälisyys on hyvin niin luontaista, ettei siellä voisi myöskin kultivoida sitä eteenpäin ja tuottaa monimuotoisempia ratkaisuja sitten eri ongelmatilanteisiin. No sitten kun katsotaan sitä kansallista puolta, niin yksi semmoinen selkeä, ei ehkä niin vankasti kannatusta saanut, mutta kuitenkin konkreettisemmin esille tullut kehitysehdotus oli tämmöinen erikoisjoukkojen suunnittelutoimisto, ja paremman sanan puutteessa käytän suunnittelutoimisto-nimitystä. Ja ehkä kaikista konkreettisin malli tästä on itse asiassa Alankomaista, jossa on tämmöinen yksikkö kuin DSI. Pääsääntöisesti vastaa mun käsityksen mukaan kansallisesta terrorismin vastaisesta toiminnasta, mutta erikoista tässä yksikössä on se, että se on poliisijohtoinen yksikkö, jossa palvelee muiden viranomaisten, myöskin asevoimien, erikoisjoukkojen henkilöstöä ihan niin kuin päivittäistöissä ja tekee sitä niin sanotusti terrorismin vastaista työtä ja muuta poliisin työhön tai erikoispoliisin työhön rinnastettavaa toimintaa ihan niin sanotusti normaalisesti. Eli vaikka on sotilaallisesta kyvystä kyse, niin käytetään varsin laveasti sitten eri kotimaan tehtäviin. Ja ajatuksena tässä olisi se, että miten me voitaisiin tehdä sitten siitä, kun me törmätään tähän ongelmaan, että meillä on toimivaltainen viranomainen, jolla ei välttämättä ole resursseja kohdata kaikkia niitä ongelmia, mitä eteen saattaa tulla, niin yksi vaihtoehto on meillä, että me massiivisesti lisätään kyseisen viranomaisen resursseja, jotta se kykenee paremmin vastaamaan kaikkeen eteen tulevaan. No, tässä taloustilanteessa ja pienessä maassa muutenkin, niin siihen ei aina välttämättä ole mahdollisuutta, eikä siihen ole välttämättä syytäkään, koska se heikentää myöskin oppien jakautumista eri toimijoiden välillä. Niin sen sijaan organisoimalla esimerkiksi toimintaa jotenkin suunnittelutoimiston alaisuuteen tai muun vastaavan toimijan alaisuuteen, tapahtuuko se sitten aluehallintotasolla vai keskushallintotasolla tai missä, niin sille nähtiin tarvetta tai siitä hyötyä. Sen tehtävä olisi ennen kaikkea integroida, mutta myöskin organisoida koulutusta. Eli jos puhutaan vaikka, käytän nyt jälleen kerran esimerkkejä näistä alusvaltaustehtävistä, jossa meillä on
ollut eri viranomaisten toimijoita, niin myöskin varmistaa se, että se koulutus ja toimintatavat on samanlaisia. Eli siinä vaiheessa, kun tartutaan siihen tikkaaseen ja aletaan kiipeämään alukseen, niin sillä voi olla tehtävän kannalta ratkaiseva merkitys, jos toinen aloittaa kiipeämisen oikealla jalalla ja toinen vasemmalla jalalla, näin karrikoiden. Sitten myöskin hankinnallinen näkökulma, eli kun tehdään vaikka hankintoja harjoitusfasiliteettien suhteen, tehdään hankintoja kaluston suhteen, niin varmasti erilaisia synergiaetuja löytyy. Mutta sitten sillä olisi myöskin operatiivinen rooli, joka voisi mahdollistaa erinäköisiä asioita. Ja noin niin kuin teknisestä näkökulmasta niin kotimaan tehtävissä, niin kuin julkisuudestakin, niin varsinkin Karhun päällikkö on tuonut esille, että se yhteistyö eri toimijoiden välillä on hyvinkin sujuvaa ja semmoista ampujatason estettä sille, että se toiminta voisi myöskin syventää, niin ei varsinaisesti ole. Tosiaan tulisi myöskin puolustusvoimien ja rajavartiolaitoksen ja poliisin edustus olla tässä suunnittelutoimistossa ja tässä ikään kuin toimittaisiin yhden luukun periaatteen kautta, eli käytännössä yhden luukun periaatteet voisi koordinoida koko tätä erikoisjoukkoyhteisöä niin pitkälle kuin se tulee sitten tarpeelliseksi. Ja haastattelujen perusteella niin tämmöinen organisaatio on myöskin tavallaan ollut olemassa, mutta ohjausryhmätasolla, mutta mitään semmoista konkreettista toimivaltaa sillä ei ole. Ja usein niin kuin viranomaisten eri intressit, jotka juontuu usein niistä niin kuin tavanomaisista tarpeista, niin ajaa sitten niiden erikoisjoukkospesifien intressien edelle, ja se haittaa sitten sitä toiminnan eteenpäin viemistä. Ja tämä ei poistaisi kuitenkaan sitä, että vasteellinen toiminta olisi edelleen niin poliisin vastuulla, vaan kyse ei ole niinkään toimivaltojen muuttamisesta missään nimessä, ja sen pitääkin olla kotimaassa poliisi- tai rajavetosta, mutta sitten kun niitä resursseja väistämättä jossain vaiheessa tarvitaan, niin ne olisi tosiaalisesti myöskin saatavissa. Puhutaan sitten ihan panssariajoneuvoista tai ampujista tai jostain muusta. Siinä päätän oikeastaan puheeni tämmöiseen, muistaakseni jo 70-luvulta Elliot Cowenin lainaukseen, että erikoisjoukkojen kehittämisessä, niin kuin tässäkin tapauksessa, niin yleensä ajurina ei ole ollut semmoinen tunnistettu tarve, eikä se varmaan asevoimissa yleissäkään ollut, että voidaan tehdä vaikka mitä strategisia visioita, mutta semmoista niin kuin vahvaa mandaattia tai tukea niiden muutosten läpimenoon, niin ei tule ennen kuin joku kuolee. Tai tulee joku muu tämmöinen poliittinen kriisi, jolla sitten niin pelätään äänestäjän menettämisen puolesta ja koetaan painetta tehdä muutoksia. Kiitos. Kiitoksia Jaakko, ja onko yleisön joukossa kysymyksiä? Ellei, niin niitä voi esittää sitten niin esitelmöitsijälle vielä tuossa niin ennen kevätkokousta tauolla. Annetaan tässä vaiheessa niin Jaakolle aplodi. Näin, eli kiitos kaikille esitelmöitsijöille. Valmistaudutaan tuohon niin kevätkokoukseen, pidetään tauko ja lopetetaan tähän niin esitysten striimaus. Olkaa hyvä.